Me ollaan myös molemmat projektoreita Human Designissa, ja Human Design on jotain, mistä me ajateltiin, että me puhutaan tänään jonkun verran. Mutta sitä ennen musta olisi mielenkiintoista kuulla sun tarinaa, että miten sä oot päätynyt tekemään näitä kaikki juttuja, miten sä oot löytänyt kaiken tämän pariin ja millainen sun matka on ollut. Kaiken tämän pariin. Mä aloitan vaikka siitä, että miten mä löysin Human Designin pariin, ja sitten me voidaan mennä joko etuperin tai takaperin siitä kohtaa. Mutta alunperin olen löytänyt Human Designin podcastin välityksellä. Mun mielestä vuosi taisi olla 2018, ja kuuntelin silloin podcastia, ja se jotenkin vaan iski heti siinä, miten siitä kerrottiin. Ja sitten kun siihen käsiteltiin ne kaikki eri energiatyypit lyhyesti ja sitten siinä kuvailtiin projektori, niin mä olin silleen, oh my god, toi on varmaan minä, toi on varmaan minä. Ja sitten mä tietenkin heti menin muistavia kävelleen, niin mä oon ollut rautatieasemalla, mä oon ollut kävelemässä metroa ja muistan sen hetken, kun mä oon liukuportais katsonut, että okei, no mikä mä oon? Oh, mä oon projektori. Mä oon, niin onkin. Ja sitten mä kelasin takaisinpäin sen pätkän siitä podcastista ja kuuntelin uudestaan, että ja se jotenkin heti kolahti, vaikka se oli ihan vaan siis muutama pari hassua lausetta siitä projektor-energiatyypistä ennen kuin musta tuntui, joo, että tämä käy niin järkeä ja mä haluan tietää tästä kaiken mahdollisen. Ja se on just yksi semmoisia hetkiä, milloin Human Design niin kuin kolahti niin voimakkaasti ja tietenkin se sitten se vei mut mukanaan ja mä lähdin sitä itsenäisesti opiskelemaan, ja pari vuotta siitä, 2020, mä sain mahdollisuuden, että ehkä mä alan tekemään tästä niin kuin, tätä niin kuin työksi, ehkä mä alan kirjoittaa tästä enemmän. Itse asiassa siinä kohtaa mä en vielä tiennyt, että mä alan tekemään tätä työkseni, koska se oli se hetki, kun mä ajattelin, että tästä ei ole kukaan kyllä kirjoittanut tässä kohtaa vielä suomeksi, niin mä rupesin miettimään, että no mitenköhän nämä nimet, nämä energiatyyppien nimet, kuten vaikka projektori ja niin edelleen, ne kuulostaa jotenkin kankeelta, ehkä sanois näin tälleen finglishinä, niin mitenköhän ne kääntyisi suomeksi. Ja ihan vaan tämä niillä, sillä käännöksellä leikkiminen oli se, mikä sitten inspiroi mua, että mä avaan Instagram-tilin tästä, että mun täytyy saada nämä johonkin ulos talteen, ja mä en tiedä, mitä tästä tulee. Mutta sen jälkeen mä aloin siitä kirjoittaa, ja mä aloin vaan kääntää sitä systeemiä, ja sitten mä aloin tekemään harjoitustulkintoja mun tuttaville, ja sitten pikkuhiljaa mä sainkin mun nettikaupan pystyyn, ja laitoin tulkinnat, mulla oli siellä ehkä just joku perusteetulkinta, semmoinen parikymmentä minuuttinen ja sitten ehkä semmoinen pidempi tulkinta aluksi saataville, ettei mitään hirveän ihmeellisiä juttuja vielä, että ne on paljon muovautunut tässä ajan saatossa tekemällä kun oppii, niin mä laitoin sen pystyyn ja sitten se tavallaan veikin vaan mukanaan enemmän, niin sitten musta tulikin tavallaan siinä prosessissa nyt tämmöinen niin sanottu Human Design-asiantuntija. Matkan varrella tietenkin mä oon sitten opiskeluaihetta lisää. Mulla oli etenkin siinä alussa, mä satuin kohtaamaan, mä olin ottanut monia Human Design-tulkintoja itselleni, ja yksi näistä viimeisimmistä, ennen kuin mä aloitin sen mun yrityksen, niin sattui olemaan semmoinen ihana yksilö, joka halusi mentoroida mua Human Designin suhteen, niin mä sain hänen kanssaan koko ajan tavallaan pallotella ja pohtia niitä asioita, että miten tämä menee ja niin edelleen, ja tavallaan oppii sit häneltä, niin se auttoi mua niin kuin vielä kantamaan lisää sen mun itseopiskelun ohella, menee syvemmälle siihen Human Designiin, ja nyt sitten viimeisen vuoden sisällä mä päätin, että mä otan ne ensimmäiset foundation-kurssit, mitä toi virallinen Human Design-koulu tarjoaa, ja päätin käydä ne, ja itse asiassa just tällä viikolla on vikasessio viimeisestä kurssista, ja sit mä oon ne käynyt, ja tavallaan on niinku myös tämmönen virallinen alustakin nykyään itsellä, tai tietotaito sanotaanko, mikä pohjaa siihen miten sitä opetetaan Human Design-koulun kautta, ja se on kans sit oma matkansa, mihin ehkä mä en tiedä, haluanko mä sitä viedä syvemmälle tai pidemmälle, mutta tässä kohtaa musta tuntuu taas siltä, että okei, mä oon hyvässä pisteessä tämän mun tiedon ja osaamisen kanssa. Ja enitenhän tietenkin asiakastapaamiset ja tulkintojen teko opettaa kaikista eniten, koska teoriassa sä näet niin paljon tai voit oppia Human Designista, mutta loppujen lopuksi se, että miten sä kuulet ihmisten tarinoita, on se, mikä opettaa sulle kaikista eniten siitä Human Design-kartasta. Joo, ehdottomasti. Ja koska se on niin käytännöllinen systeemi myöskin. Ennen kuin me mennään syvemmälle Human Designiin, niin kerro vähän myös muuten sun polkuun, koska miten sä oot päätynyt joogaopettajaksi ja
miten sä oot kiinnostunut niin kuin elämän näistä henkisistä asioista ja kaikista yhteyksistä? Joogan pariin, jota mä tällä hetkellä en opeta, mä jätin sen vuosi sitten, mä päätin, että mä oon semmoisessa pisteessä, että mun luovuus on päättynyt, että mä en tiedä enää, mitä mä opetan joogasta ihmisille. Mä en luota, että mun nämä tunnit, mitä mä pidin viikoittain, on enää hyviä. Mulle ei ole energiaa ja mä koen, että mun oma energia laahaa jokaisen tunnin jälkeen ja että mä en ole hyvä opettaja tällä hetkellä, niin mä päätin, että mä pidän tämmöisen sapatin. Mä en tiedä, kuinka pitkään tämä kestää, tämä tämmöinen, sanotaanko sitä sapatiksi, kun pitää oikein pitkän, niin kuin pitkän sabbatical englanniksi, mikä tämä on? No kumminkin, niin kun pitää semmoisen pitkän tauon, niin mä en tiedä, milloin tämä päättyy, mutta tällä hetkellä mä kerään sitä mun uutta tavallaan visiota ja filosofiaa siihen joogaan, mutta mistä se kaikki niin kuin alkoi? Niin mä oon ollut 13-vuotias, kun mä oon ollut jossain ostarissa ja mä oon etsinyt DVD-leffojen alelaarista jotakin elokuvaa, minkä mä haluaisin katsoa sinä iltana, että löytäisi jonkun parilla eurolla tai jotain. Mutta sen sijaan joku oli laittanut siihen alelaariin jooga-DVD:itä. Mä ajattelin, mitä sää on, ja mä olin kuullut joogasta, mä olin lukenut jostain lehdestä, varmaan jostakin muotilehdestä tai jostakin, mä niitäkin tykkäsin silloin lukea, niin mä ajattelin, mä haluan kokeilla, ja toi, se oli just semmoinen joku 60 minuutin mittainen, mikä oli jaettu 3 session DVD, niin mä sitten sen ostin, ja mä aloin sitä tehdä, ja sitten mä tein sitä yhtä DVD:tä varmaan joka ikinen päivä, kuukauden päivät, ja omassa huoneessa, niin ei mulla ole mitään siis joogamattoja. Mä en tiedä, oliko silloin edes mitään joogatrendiä vielä. Mä tein siis ihan siis olohuoneen matolla sitä vaan, ja ei mulla ollut kyllä mitään varmaan joogahousujakaan tai muuta. Et se oli ihan siis jossakin semmoisissa, mitkä nyt vaan oli kuntoiluvaatteet sun muut. Ei ollut niinku, enkä mä ollut koskaan kuullut, että kukaan muu tekisi joogaa silloin, ja plus mä oon 13, niin muutenkin tosi jotenkin hassu yhtälö. Ja sit mä löysin, että okei, tästä on 2 muutakin DVD:tä, ja niissä on myös suomenkielinen se duppaus siinä päällä. Niin mä sit ne vielä hain, ja sit mä sain vähän lisää variota siihen, mutta se on tavallaan, mistä mun koko joogajuttu alkoi. Ja myöskin mua silloin jo kiinnosti tosi paljon itämainen filosofia, ja mä oon samoihin aikoihin lukenut ton sen buddhalaisen elämän ja kuoleman kirjan, ja tavallaan hirveästi on resonoinut ne mitä siinä sanotaan, kerrotaan niin kuin elämästä, ja näin edelleen. En osannut silloin meditoida tai mitään, että siitähän siinä puhutaan myös paljon, mutta se oli alusta sille mun joogamatkalle, joka tietenkin sitten vähän oli ja meni, mutta loppujen lopuksi sitten tuli enemmän vakituisempi harjoitus, ja siinä about 20 kohdalla mä rupesin tekemään YouTubeen joogavideoita, koska se vaan jostain, mä en tiedä mistä sekin lähti jotenkin, vaan että mua kiinnostaa tämä aihe vaan niin paljon, ja mä alan tekemään joogavideoita, ja mun juttu oli nimenomaan se, että mä halusin, että koska mä tein semmoisia 50 minuutin mittaisia videoita, ja nimenomaan sillä ajatuksella, että kun sä teet edes jotain joka päivä, niin sekin riittää, että ei sen tarvi olla semmoinen pitkä sessio joka päivä, että sä voit tehdä myös vaan vähän. Ja mä aloin tekemään niitä, mä olin tosi innoissani siitä, ja se oli tavallaan meni ihan vaan siis harrastuksena, ja mulla tänäkin päivänä joku yli 100 videoa, mä en ole enää vaan tehnyt niitä aikoihin. Mutta sitten sen jälkeen, tai siinä kohdin, niin mä oon 2017 mennyt Palille opiskelemaan sitten joogaopettajaksi. Ja sieltä mä oon saanut sen virallisen ensimmäisen sertifikaatin, ja sen jälkeen työllistynyt joogaopettajat. Mä oon ihan sitten käynyt opettaa livenä ja niin poispäin. Mutta siinäkin tavallaan se, että vähän sama kuin tässä Human Design-jutussa, että mä oon nyt vasta hankkinut tämmöisiä virallisia opintoja sen suhteen, että joogaskin mä lähdin sitä vaan tekemään, koska se oli mulle niin kova palo siihen. Ja tietenkin mä oon pistänyt piiloon semmoisia joogavideoita ehkä YouTubesta, missä nyt ei ole ihan kaikki ne asanat oikein tai näytä siltä, että tässä on nyt ehkä, tämä on liian ehkä nopeatahtinen, että tai jotakin muuta semmoista, mikä nyt ei ole ehkä enää niin laadukasta tai ehkä turvallistakaan kenellekään. Ja siinä ennen kuin mä menin Palille ja aloin tosiaan
halusin kovasti, että mä haluan, että joogasta tulee mulle ura, niin mä olin siinä kohtaa, mä oon ammatiltani alun perin röntgenhoitaja, eli mä otan röntgeneitä ihmisistä, niin mä olin semmoisessa kohtaa, että mulla oli työsoppari loppumassa just sopivasti päivää ennen kuin se joogaopettajakurssikoulutus alkaa. Ja mä ajattelin, että hei, tämähän on täydellistä. Mä saan siinä kohtaa just itselleni lopputilin. Ja sit mä voin mennä palille kuukaudeksi ja tulla sit sieltä takaisin ja katsoa, mitä sen jälkeen. Että tää, kun silloin mä paljon googletin ja etsin, että okei, onks nyt, milloin, mistä mä tiedän, että milloin on oikea aika ruveta joogaopettajaksi tai milloin mun kannattaa mennä kurssille, niin jossakin oli, että jos tavallaan se ei ole vaikeaa tehdä tapahtuvaksi, että jos se tulee helposti, jos sun rahallinen tilanne, sun työllinen tilanne ja muu elämäntilanne tavallaan sallii sen, että sä pystyt just vaikka, tämä nyt oli kuukauden mittainen intensiivikurssi, missä mentiin maapallon toiselle puolelle, onhan niitä monia erilaisia muitakin paketteja, mutta tavallaan jos se tulee helposti, niin ehkä se on sit se, mitä kohti sun kannattaa silloin mennä. Ja se tuli siinä just niin, että mulla tosiaan se työsoppari oli päättymässä ja siinä avautui just se täydellinen ikkuna, että mä pystyn elättää itteni, kun mä oon siellä, maksaa vuokra tänne Suomeen, kun mä oon siellä, ja olemaan tavallaan täysin sit siinä stressaamatta mitään ylimääräistä. Niin se meni vaan niin, niin kuin täydellisesti siinä hetkessä. Ja tietenkin vaikka mä oon nyt pisteessä, missä mä en opeta joogaa, enkä näe ihan pian edes paluuta joogan opettamiseen, tietenkin jos nyt tulisi joku semmoinen oikein mehukas joogakeikka, niin kyllä mä voisin sitä harkita, mutta siitä huolimatta, niin kun nyt se ei ole edes mulla pääideana, niin mä silti muistan tämän tilanteen, missä tavallaan mua vietiin tähän, tätä kohti, ja siitä on jotain hyötyä mulle tässä hetkessä, vaikka siitä ei nyt tullutkaan, tai se ei ole tällä hetkellä se mun fokus. Mutta kuitenkin en mä miettinyt siinä hetkessä, että no mitä jos mä en tykkääkään tästä 5 vuoden päästä tai jotain, mutta kun siinä ne kaikki voimat tai mitkä lie osoitti sinne päin, että tässä on nyt hyvä hetki teettää, jos sä sitä haluat. Käyks järkeen? Käy järkeen, joo. Toi on musta ihanasti ajateltu, koska noin mäkin uskon ja mä vähän niin kuin tunnustelen edelleen aina, että niin kuin linjautuuko se sillä, että tuntuuko se oikeasti luontevalta ja istuuko se, niin toi käy järkeen, mutta on se varmasti ollut silti niin kuin aika niin kuin tosi iso hyppäys tavallaan, tai silleen, että semmoinen vakkaritulo ja niin kuin vakkariura, mistä sä oot sitten niin kuin hypännyt kokonaan pois, ja totta kai varmaan se ovi on ollut silleen auki, että ei se ole niin kuin mahdoton ajatus, että sä olisit palannut sinne, mutta sitten olisit sen jälkeen ollut yrittäjänä, että sä et sitten palannut enää ikään kuin niihin päivätöihin ainakaan? Mä en palannut sit enää. Siinä kohtaa joo, itse asiassa se meni niin, että sitten mä löysin niitä joogan ohjausmahdollisuuksia sen verran, että mä että hei, tämä voisi jopa toimia niin, että mä teen tätä täyspäiväisesti. Ja mulla oli sitten niin, että me tehtiin keikkasopimus sinne röntgeniin, että mä voin saatavilla aina silloin tällöin, kun joku siis on sairaana, niin mä tuun sitten tuuraamaan. Ja mulla oli pariin eri klinikkaan tämä soppari näin. Niin mä tein sitä vielä tosi pitkään siinä sen joogan ohella, kun mä muutenkin etsin sitä omaa tyyliä, niitä oikeita studioita ja paikkoja, missä mä haluan olla ja mitä mä haluan sen suhteen tehdä. Niin siinä kohtaa se meni mun mielestä hyvin, että mulla oli tavallaan, mulla oli enemmän silleen projektiluontoisesti kaikkea. Se oli mistä mä silloin itse pidin. Ja se ei ollut siis suoraan hyppy siihen, että okei, nyt tämä jää tämä röntgen täysin taakse, mutta siinä oli just se ikkuna, että mä käyn ensin tämän kurssin ja sitten katsotaan, ja jatkettiinko mulla ehkä sopparia vielä pari kuukautta, ja sitten sen jälkeen mä oon laittanut mun toiminimen pystyyn ja jäänyt siitä sitten pois ja jäänyt vaan keikkalaiseksi ja opettanut joogaa siinä sivussa. Ja se tuki mua tosi hyvin. Se oli tietenkin siinä se, että se keikan teko oli aina sillä, että sä et välttämättä tiennyt kuin vasta samana päivänä, että itse asiassa mä haluankin tänään mennä vielä töihin ja niin edelleen, että siinä on omat stressinsä siinä mielessä. Ja sitten jos esimerkiksi yrittäjyydessähän on myös se, että kun sä opetat jotakin sellaista kuin jooga, niin sä et voi mennä, jos sä oot yhtään kipeä, niin ohjaa sitä tuntia, tai ainakin mun mielestä se on epäkohteliasta, jos sä menet flunssassa ohjaamaan tunnin, niin sähän menetät siinä heti tuloa. Et se oli siinä mielessä hyvä, että oli jotakin tätä omaa tuloa sieltä niistä keikoista, mutta sitten myös sitä pääsi tavallaan jo kokeilemaan, että okei, miltä tämä joogan opetus tuntuu, mitä se mulle tarkoittaa ja niin edelleen.
Ja tämän jälkeen, olisiko siinä mennyt 3 vuotta, pari vuotta, niin mä kuitenkin päädyin, että mä hakeuduin sitten, että mä löytäisin taas kokoaikaista työtä tai osa-aikaista työtä, että tulisi enemmän sitä struktuuria siihen mun päivään ja pystyn hiukan paremmin arvioimaan, että okei, miten paljon mun kuuluu käyttää minäkin päivänä energiaa. Että se ei missään nimessä sinänsä, jos miettii mun energiatyyppiä human designissa, niin se keikan, sen ennalta arvaamattoman keikan tekeminen ja hyväksyminen ja sitten joka opettajan hommissa touhuaminen, niin se ei ollut ehkä paras kombo mun energiatyypille. Mutta mä en tekisi tietenkään sitäkään eri tavoin, nyt kun mä katson taaksepäin. Mutta sen jälkeen selkeästi siinä olisi joku kaipuu, että on jotakin tasasta tuloa, että mä pärjään ja niin edelleen, niin mä hakeuduin takaisin täyspäiväiseksi työntekijäksi ja kuitenkin sitten jatkoin. Sitten mä pystyin pudottaa joitakin joogatunteja pois ja opettaa vaan siellä, missä mä todella itse halusin ja koin, että tämä on musta kiva paikka. Ja myöskin niin, että mulla riitti energia luoda ne hyvät tunnit ja todellakin käyttää niihin aikaa etukäteen, niin se oli mulle tosi tärkeää siinä kohtaa, koska mä ohjasin myös pilatesta, mä ohjasin venyttelyä, mä ohjasin vähän mitä vaan tavallaan siinä jossakin välissä, kun mun oli vaan pakko täyttää se mun kalenteri. Ja mä en heti ensin tajunnut sitä, että okei, että jos mä ohjaan 1 tunnin Vantaalle ja sitten mulla on seuraava tunti Helsingissä, että kuinka paljon se tavallaan syö musta se, että mun täytyy olla niin kuin ensin matkata tuolta tuonne ja niin edelleen, niin kokeilemalla tavallaan löytyi siihenkin se järki sitten loppujen lopuksi, että okei, ehkä mä tarviin tähän joku raamit, mutta silloin kun on innostunut ja haluaa vaan kokeilla, niin mun mielestä se on ihan sallittua, kunhan tajuu sen, että tämä ei ole ehkä pitkässä juoksussa kestävää. Joo, kyllä. Mä resonoin, siis toi kuulostaa hyvin tutulta siitä, että miten mä oon kanssa niinku just juossut paikasta toiseen ja ollut niin noissa, niin siitä joogan opettamisesta, mutta sitten jossain vaiheessa pakko vaan myöntää, että vitsi, tähän menee tosi paljon energiaa, mutta sitten niinku rahallisesti se on vähän semmoinen tilanne, että on pakko silti ottaa niitä tunteja, jos meinaa sillä niinku elantonsa tienata. Ja pakko vielä kommentoida tälle niin hauska toi sun, että miten sä löysit joogan, niin kuin, että miten, koska mun mielestä sussa on vähän just sitä, puhutaan kohta noista human design energiatyypeistä enemmän jos jollekin et tuttu, mutta jotenkin just projektoreissa välillä niin kuin, semmoinen oikein jotenkin arkkityypillinen projektori on se, joka tekee jotain vähän outoa omaa juttua ja tulee susta just mieleen toi, että sä oot ollut 13-vuotiaana. Kukaan muu ei ole kiinnostunut joogasta, kaikki muut, en mä tiedä, lukee jotain, ainakin 13-vuotiaana mä luin jotain Demi-lehteä ja niin kuin, kuuntelin musiikkia, jotain energy, ja varmaan säkin teit, mutta et sitten niin kuin, et yksi joogaa tuolla olkkarin matolla, niin se on musta niin liikuttava mielikuva. Joo, siis en mä tiedä, mutta se vaan oli, että tämä on kivaa, mä nyt teen tätä, ja mulla on tämä DVD, ja mä nyt teen tätä. Eli just niin kuin vielä aikaa ennen YouTubea, olisiko se tullut siitä sitten myöhemmin, mutta en mä tiedä, kukaan ei laittanut sinne varmaan joogavideoita ensimmäiseksi. Joo, toi on kyllä hauska. Mä oon niin kuin joskus New Yorkissa kuullut, kun mä asuin ja opetin siellä joogaa, että miten ihmiset, ja ne oli usein vanhempia ihmisiä, että miten ne on löytänyt joogan. No, että oli niitä jooga-VHS-videoita silloin 90-luvulla tai jotain tämmöistä, niin sitten se on hauskaa, että joku niin kuin nuorempi munkin ikäluokan edustajia on löytänyt DVDn kautta. Muistatko yhtään, kuka se opettaja oli, kenen videoita ne oli? Mä en muista yhtään, mutta musta tuntuu, että se oli Briteissä tuotettu DVD. Ja se oli just niin, että se oli niinku sitten tuotu tänne Pohjoismaihin, niin siinä oli just silleen, että duppauksen sai sitten suomeksi tai ruotsiksi, norjaksi ja niin edelleen, että se oli sellainen, mutta en ole nähnyt sitä opettajaa sen jälkeen, ja mä mielestäni joskus sen kyllä yritin, mä löysin nimittäin ne DVD:t jossain vaiheessa tässä, ja mä koitin katsoa, että okei, kuka tämä oli tämä tyyppi, ja katoin, mutta niin kuin, en mä löytänyt mitään, että ei ole sitä ainakaan tullut mitään semmoista isoa niin kuin Instagurua tai muuta, että se oli niin kuin jäänyt, ja muistan joskus lukeneenikin niin kuin just niin kuin näitä aikoja niin kuin joogaa, kun se on ollut just tavallaan vielä ennen kuin siitä tuli Instassa just iso juttu esimerkiksi, niin että miten just vaikka joogamattoja oli tyyliin 2 eri väriä vaan saatavilla, että oli joko semmoinen vähän sininen tai semmoinen vähän purppura, ja siinä on just semmoinen basic sininen joogamatto, että tavallaan ei ollut vielä niin kuin, että
semmoista niin kuin menekkiä tai markkinaa sille joogavälineistöllä. Nykyään meillä on vaikka niin kuin mitä. Ja tämä on mun mielestä hyvä tavallaan muistaakin, että niin kuin jos haluaisi miettiä joogan aloittamista tämmöistä, että kun siihen ei, sä et oikeasti tarvi siihen hirveästi niitä välineitä tai mitä markkinoida ja niin edelleenkin, että jos mäkin olen jossakin olohuoneen matolla tehnyt vaan, niin tämä on mun mielestä hyvä muistaa, että kuinka pelkistettyä se loppujen lopuksi on niin kuin myös harjoituksena. Totta, kyllä. Joo, se on jännä just, koska markkinavoimilla siitä saadaan luotua niin kuin ihan valtava bisnes, semmoinen mielikuva, että tarvii hirveästi kaikkea, kun totuus on se, että ei tarvii melkeinpä juuri mitään. No mennäänkö human designin pariin? Mistäköhän mä lähtisin liikkeelle? Pitäisikö meidän ihan vaan aloittaa siitä, että mitä on human design? Mitä on human design? Mä tänään itse asiassa mietin sellaistakin, että okei, mitä human design tarkoittaa mulle? Mutta ennen kuin mä menen siihen, niin mitä human design on? Niin se on kaikessa yksinkertaisuudessaan energian lukemista ja aistimista ja huomaamista tilassa. Ja okei, mä sanon lukemista, niin se kuulostaa ehkä vähän liiankin syvälliseltä, mutta enemmänkin sitä, että vaikka sä et tietäisi human designista mitään, niin jokainen meistä on joskus kokenut, että kun sä astut johonkin tilaan, niin sul voi tulla yhtäkkiä karvat nousee pystyyn selässä tai muita tämmöisiä sanontoja. Tuli vähän jotenkin outo olo tai ihme fiilikset tossa tyypissä tai päinvastoin. Sulla on ollut tosi hyvä fiilis jonkun seurassa ja sulla on ollut tosi hyvät vibat tai jotakin muuta tämmöistä. Niin periaatteessa human design on nimenomaan sitä, että miten me tavallaan huomataan, että mitkä tilat, ihmiset, tilanteet tuo meille semmoisen fiiliksen, että mun kuuluu olla täällä, tai mun kuuluu mennä tätä kohti, tai mun kuuluu tästä poistua. Ja human design antaa siihen sitten taas kartan, että okei, näiden asioiden takia susta tuntui tältä, tai näiden asioiden takia sulle sopii tämä, mutta ei ehkä tämä, ja tälle toiselle taas sopii tämä. Ja sitten jos me tuodaan sut yhteen tämän henkilön kanssa, niin teillä on ehkä konfliktin paikka täällä, koska tämä kartta näyttää tämän. Niin kaikessa yksinkertaisuudessa, jos me halutaan oikein se pelkistää, niin se on huomaamista, sitä sun oman energian potentiaalin löytämistä eri tiloissa ja erilaisissa kanssakäymisissä. Joo, hyvin kiteytetty. Ja miten se, miten se määrittyy se jokaisen ihmisen human design? Jokaisen ihmisen human design määrittyy tarkan syntymäajan perusteella ja syntymäpaikan perusteella. Eli tämä on se, mikä tekee siitä samankaltaisen kuin astrologiasta, eli sä tarvitset syntymäajan, jotta sä voit tietää, mikä sun energiatyyppi on, koska jokaisella energiatyypillä on omanlaiset sääntönsä, sääntö on ehkä vähän semmoinen rajaava sana, mutta omat tavallaan toimintatapansa ja semmoiset tietyt, että mitä tuossa tyypissä on ehkä just tietyt ominaisuudet ja jokaisen energiatyypin, mikä niiden tavallaan se voima on, ja myöskin, että miten he pystyisivät tekemään parempia päätöksiä, jotta tämä maailma voisi voida paremmin kokonaisuuteen, että me kaikki voitaisiin voida paremmin, jos me tiedettäisiin selkeämmin, mikä se meidän optimaalisin funktio on. Joo, niin, eli human design just lasketaan syntymäajan perusteella, koska se perustuu siihen, että missä planeetat milloinkin on, mutta sitten sen sijaan, että siinä ajateltaisiin, tai että planeetat välttämättä, että me katsottaisiin sitä, että onko ne missä horoskooppimerkissä, niin itse asiassa katsotaankin, että mihin human design kielellä portteihin ne asettuu, mikä perustuu kiinalaiseen I Ching-järjestelmään, joka on tuhansia vuosia vanha filosofinen järjestelmä. Ja sitten sen perusteella määrittyy se energiakartta ikään kuin, että se tietyt aktivaatiot tapahtuu siellä meidän kehokartassa, joka sitten määrittää sen, että mikä meidän energiatyyppi on, ja sitten siihen just pätee nuo ominaisuudet tai lainalaisuudet, mistä sä puhuitkin. Eli se on aika semmoinen monipuolinen juttu, että se vetää montaa eri systeemiä tai järjestelmää mukaansa, mutta miten se sitten eroaa, mitä erilaista siinä sitten on, jos jokainen tietää, että voi tehdä astrologisen kartan, niin mikä sitten erottaa sen, että kun sä tiedät sun human designin versus sä tiedät sun astrologian? No, astrologia on monille tuttu siitä, että okei, on horoskooppeja, ja horoskooppi on sun aurinkomerkki periaatteessa, ja se on
tietenkin yksi tapa tulkita, mutta se on, horoskooppi on hyvin suppea tapa ilmaista, että mitä kaikkea astrologian alle myös sit tulee. Että okei, meillä on Human Designissa omat energiatyypit, niitä on 4, ja sitten on yksi lisä, joka on 2 niistä hybridi, eli periaatteessa 5, ja sitten meillä on 12 horoskooppia. Okei, astrologiassa ne on jaettu niihin 12 merkkiin, jotka jotenkin edustaa meidän persoonaa, persoonallisuutta, ja tavallaan, että mitä meille saattaa tapahtua tietyllä ajanjaksolla, minkälaisen vaikutuksen tavallaan se planeettojen liike saa aikaiseksi meidän elämässä, mitä muita attribuutteja me saadaan, tai mitä meistä voidaan ymmärtää, mitä meidän ehkä vahvuudet on, mitä meidän varjot on, minkälaisia miten meidän persoona näyttäytyy, minkälainen mä oon. Astrologiassa just puhutaan vaikka, kaikki merkit jaetaan 4 elementtiin, eli maa, tuli, vesi, ilma. Ja siitä esimerkiksi mä näen, että jollakin on tosi paljon ilmanmerkkejä, mä tiedän sen persoonasta hiukan enemmän. Kun sitten taas Human Designissa mä en niinkään näe sen ihmisen persoonaa, kun mä katon sen karttaa. Mä näen vaan enemmänkin ne ehkä toiminnallisempia asioita. Mä näen enemmän käytäntöä. Mä näen enemmän sitä, että okei, mitä tämän henkilön kuuluisi tehdä, jotta se voi voida paremmin tässä elämässä. Tai myöskin, että mikä sille on ehkä tärkeää tässä elämässä. Mitä arvoja se ehkä kantaa mukanaan. Toiset on sellaisia, joilla on esimerkiksi se ryhmä tai puhutaan ryhmä tai siitä huolenpito on tärkeää. On toisia, jotka on todellakin sitä, että on se, että jotta sä tiedät, että sä oot itsenäisesti täällä tekemässä itsellesi jotain, niin se voi olla vahvemmin siellä kartassa näkyvillä. Eli ehkä isoin ero astrologian ja human designin välillä on, että astrologia on helpompi hyödyntää enemmän ehkä, sanotaanko, sitä voi hyödyntää ennustamiseen, mutta se ei sitä välttämättä ole. Se on yleensä se harha oppi, että se olisi nimenomaan vaan ennustamista, mutta se kertoo sulle sun persoonasta enemmän, siitä myöskin ehkä, että mikä sun karma täällä on. Tämäkin on tietenkin on eri oppilinjoja, oppialoja astrologian suhteen, mihin liittyy mikäkin. Ja se kertoo sulle ehkä siitä, että minkälaisia puhutaan vaikka Saturnuksen paluu on sellainen, mikä kaikki kohtaa ehkä siinä noin 30 paikkeilla, ja se on yleensä semmoinen iso mullistava tilanne. Tätä voidaan tarkastella myös human designinkin näkökulmasta, mutta astrologia antaa siihen sellaisen ehkä enemmän tavallaan arvion, että okei, tämmöisen elementin alasena se on sun kartalla, tai tämän merkin alasena se on sun kartalla, niin voidaan hiukan arvioida, että mitä teemoja se ehkä tuo mukanaan, niin sitä voi hyödyntää helpommin tavallaan tulevan ja menneen analysointiin ja sen löytämiseen eri teemojen avulla. Mutta human design on enemmän ehkä kartta siihen, että okei, mitä mun kuuluu tehdä, että mun elämä olisi optimaalista tai autenttista. Joo, mielenkiintoista, ja sehän on jännä, koska astrologiahan on ollut täällä jo niin kuin tosi kauan, siis silleen, että niin kuin jopa sanotaan, että vaikka Egyptin pyramidit rakennettiin niin kuin katsoen planeettoja tai tähtikuvioita ja näin edelleen, mutta sitten human design niin kuin just tämmöisenä synteesinä, joka yhdistää monta eri juttua, niin human designhan on tosi tuore, että se tuli vasta 80-luvun lopulla maailmaan. Niin onko sulla jotain niinku ajatusta tai miten sä selittäisit sen, että minkä takia yhtäkkiä human design on nyt niinku tullut maailmaan ja miksi se on jotain, mikä on myös tullut tosi paljon niinku enemmän valtavirran jutuksi, koska silloin joskus 90-luvun alussa se oli tosi semmoisten erikoisnörttien hommaa ja sitten nyt se onkin ihan jossain just Instagramissa, että ootko manifestori, tee näin ja niin edelleen, miten sä näet sen? No tietenkin, että jos mietitään, että kuinka nopeasti tieto kulkee nykypäivänä, niin se ei ole yhtään ihmeellistä, että vaikka human design on vasta 80-luvulla tullut meidän keskuuteen, niin että se on nyt jo tavallaan kohtaamassa pikkuhiljaa semmoisen mainstreamin. Me ollaan vieläkin kaukana siitä, että se olisi tavallaan horoskooppien tasolla, mutta että just, että ootko manifestor, tee näin tyyppisesti, niin se tietenkin tieto
sitä tieto on helpommin saatavilla. Se ei ole vaan, kuten jos astrologia tuhansia vuosia sitten, se oli vaan tietyt henkilöt, jotka opetteli sen, ja se oli sukupolvelta toisellekin opetettu taito ja niin edelleen, ja se vaati tosi paljon, että sä tuut siinä todellakin mestariksi. Sulla meni vuosia siinä, että sä ymmärrät todella sen systeemin, kun sitä on kehitetty. Mutta tässä kohtaa, kun niin moni yksilö voi ensinnäkin opiskella aihetta itsenäisesti, koska se tieto on saatavilla netistä, se tieto on sun saatavilla tosi helposti, mutta myöskin niin moni yksilö pystyy asettamaan oman alustan, just vaikka Instassa oma tili, ja alkaa sen kautta puhumaan siitä aiheesta, niin se tieto myös leviää ja saa erityyppiset ihmiset siitä kiinnostumaan. Niin mä sanoisin, että ihan jo tämä on tehnyt siitä nyt niin nopeasti suuremman. Mutta on aina hyvä muistaa, että human design on kuitenkin periaatteessa lapsen kengissä vielä. Että se ei ole tavallaan, se vielä, vaikka se on sinänsä valmis systeemi ja siinä on ne tietyt jutut, minkä perusteella sä opit sen ja ymmärrät sitä, niin mun mielestä siinä on kuitenkin vielä semmoisia asioita, mitä tullaan ehkä jossain vaiheessa pystyy tulkitsemaan eri tavoin. Ja se tulee se tieto myös syvenemään ajan kanssa, kun meillä on enemmän ihmisiä, jotka on todella omaksunut sen tiedon ja elänyt myös sen mukaan. Esimerkiksi Human Designissa, kun on 12 eri profiilia, joista semmoiset profiilit, ne muodostuu aina kahdesta numerosta, semmoiset profiilit, missä on kutonen, niin he on täällä elämässä niin sanottuina roolimalleina, mutta he käy läpi elämän kolmes eri vaiheessa, ja ensimmäinen vaihe on se eka 30 vuotta, sulla on tämä kutonen eksookki sun profiilissa. Joo. Niin se on se ensimmäinen 30 vuotta on tavallaan semmoista kaiken kokeilemista ja oppimista ja ymmärtämistä ja mikään ei tunnu, että se on vielä pysyvää ja niin edelleen. Ja sitten tulee se seuraava vaihe 30-50-vuotiaana, että sä tavallaan nyt vetäydyt ja aika tavallaan oikeasti analysoida, mitä mä oon nyt oppinut tässä. Ja siinä 50 jälkeen taas sus tulee yksilö, joka on sitten se roolimalli kaikille, on enemmän oma itsensä ja tavallaan se voimakas hahmo ja henkilö, joka todella elää täysillä itsensä näköistä elämää. Mutta jos miettii, että ne henkilöt, keille on kerrottu 90-luvulla, että joilla on ollut tämä kutoslinja siellä profiilissa, että okei, teillä on tämä. Ne on ollut kaikki yleensä plus 30-kymppisiä, eli ne ei ole koskaan tavallaan päässyt siihen. Tämä on tämä, mitä siis Ra Human Designin kehittäjä on sanonut, että hän ei tavallaan niin kuin saanut nähdä sitä elämän kaarta semmoisella yksilöllä, joka ei saanut tarpeeksi ajoissa tietää, että sulla on esimerkiksi tämä kutoslinja, niin tämäkin tulee mahdolliseksi nyt pikkuhiljaa ajan kanssa, kun esimerkiksi me pystytään paljon paljon nuoremmalle henkilölle, ihan jo vaikka lapselle kertomaan, tai tavallaan niin kuin näyttää tavallaan se tie, että okei, että sulla on tämmöinen tavallaan systeemi sun elämän virtauksessa, ja sitä kohti sä meet. Mutta et se on ihan eri tavallaan oppia tää 2-vuotiaana, no tosi nuorena, kun sit taas, sit kun sä oot jo 50, vaikka siitä huolimatta sä taatusti ymmärrät, kun sä katsot taaksepäin, että tämän takia asiat on mennyt näin ja noin. Mutta kuitenkin, että sit se, kun me pystytään saamaan tää elämän kokemus niin nuoresta asti kuin mahdollista, niin sekin tulee myös syventämään tätä tietoa niin paljon enemmän. Se ei ole enää vain teoriaa, vaan se on nyt puhtaasti elettyä tietoa. Joo, mä en olekaan ajatellut sitä tuolta kantilta, mutta toi on hyvä pointti, koska kyllähän se just niin kuin, se ikään kuin muuta sitä sun elämää tietyllä tavalla, koska ne tietyt teemat on koodattu meihin, oltiin me niistä tietoisia tai ei, mutta se mikä just niin kuin, nyt tavallaan ehkä mä vastaan mun oman kysymykseen, että minkä takia human design on täällä nyt, ja minkä takia meidän kannattaa tietää meidän oma human design, on sen takia, että kun meillä on se tietoisuus siitä, että miten mä operoin, niin me voidaan niin kuin luopua semmoisesta tietyllä tavalla vastustuksesta tai semmoisesta, että ei, en mä halua tätä, ja niin kuin yrittää vaikka just kutoslinja, minkä sä otit esimerkkinä, että mä olisin vaikka alle 30-kymppisenä yrittänyt löytää perheen, yrittänyt löytää paikan, missä mä asun, yrittänyt löytää semmoisia tosi stabiileja elementtejä, koska sen sijaan mä oon silleen, että mulla on kutoslinja, luultavasti sitä ei tule tapahtua, asiat tulee muuttuu. Niin tavallaan se, että kun meillä on se tietoisuus, se vapauttaa niin paljon, me ei tarvii vastustaa, me ei tarvii kritisoida itseämme, me ei tarvii vertailla itseämme, että kun tol menee tolleen, mulla menee näin, vaan että me oikeasti annetaan lupa itsellemme, että mä saan olla tämmönen ja että mun elämä voi mennä just näin.
Ja sitten, niin kuin sä sanoit, että miten meistä voi tulla enemmän autenttisia omia itseä, että tavallaan kun me päästetään siitä vastustuksessa irti ja annetaankin elämän tapahtua meidän kautta just niin kuin sen kuuluu, niin sitten just me astutaan ikään kuin siihen elämän virtaan, mistä säkin puhuit, että yhtäkkiä me aletaan, sen sijaan, että me yritetään rapiköidä vastavirtaan, niin me aletaankin menee jotenkin tosi ihanasti niin kuin sen virtauksen mukana, minkä kuuluukin. Ja onko sulla jo... Siihen, niin, että me ollaan siihen että kymmenisänä tullut vasta nyt, niin sillä lailla mun Raaki on sitä sanottanut, että me siihen ei ole vaan aikaisemmin oltu valmiita. Että nyt tavallaan me ollaan käsitelty tätä tietoa, koska siinähän just yhdistyy, kuten listasitkin, niin siinä on se I Ching, astrologia, hindujen chakrajärjestelmä, siinä yhdistyy kaikki nämä kappala, kaikki nämä yhdistyy siinä ja on tuotu yhteen. Ja nämä on myöskin, mistä Human Design puhuu, että nämä on tavallaan semmoisia vanhan maailman työkaluja, ja tämä on nyt ehkä se uusi työkalu, mutta okei, tämä on Human Design sanottaa sitä näin tietysti, että mun mielestä nämä työkalut on ihan yhtälain mun mielestä käytännöllisiä vielä nykypäivän, ja niiden kautta oppiminen, mutta kumminkin, että tavallaan niiden tuominen yhteen Human Design tavallaan sanottaa niiden kaikkien kautta, että okei, tämä on se, minkälainen tämä nykyajan ihminen on. Se on ehkä niinku systeemi näiden kaikkien hyvin pitkien perinteiden omaavien tuhansien vuosien takaa tavallaan toteutettujen ja opeteltujen metodien kautta, niin nyt tämä on se, missä se kirkastuu ja tulee yhteen. Tietenkin Human Design on vain yksi työkalu, että mä en poissulje yhtään, että jos on muitakin vastaavanlaisia, mitä tulee vielä ehkä joskus. Mutta Human Design käy siinä mielessä järkeen, että se tuo kaikki nämä elementit, mistä on itse vaikka ennen kuin itsekin Human Designista on kuullut, esimerkiksi joku chakrajärjestelmä. Mä oon joogan kautta ollut siinä hyvin syvällä, ja se on ollut helppo ymmärtää, että okei, totta kai mun kehossa on tavallaan eri niin sanottuja energiapisteitä. Mä nyt en ole niin mikään chakra-guru, että mä siitä osaisin sillä lailla sanottaa niin hyvin. Mutta kumminkin, niin Human Designkin on vaan uudenlainen kieli sanottaa tätä kaikkea tietoa, mikä meillä on jo ollut. Mutta tietenkin myös Human Design ikään kuin vie meitä nyt ehkä uuteen suuntaan, ja ehkä me ollaan sille valmiimpia, koska jos miettii, että Human Design virallisella koululla, niin sillähän on myös tämä, eikö sen nimi ole BG5, miksi sitä kutsutaan, mikä on tarkoitettu nimenomaan siis yrityksille. Ja siinä on sitten taas ihan eri se sanotus. Ne energiatyyppien nimetkin on eri sen alla. Ja se on nimenomaan tarkoitettu siten, että kuka tahansa voisi hyödyntää sitä ihan myös vaikka toimistomaailmassa, ymmärtää paremmin, miten mun tiimi toimii, miten mä voin olla parempi johtaja, tai kuka tyyppi mun tiimissä olisi ehkä parempi tekemään vaikka PR, ja olisiko toi parempi paikka toimimaan sinä sanan saattajana tälle meidän projektille ja niin edelleen. Et Human Designilla jo itsellään, mä en tiedä liittyykö tämä siihen, että sen luoja tämä Ra Uruhu on entinen mainosmies, vai mikä hän olikaan ennen kuin hän tavallaan tuli Human Designin pariin, että onko hänellä ollut siinä taustalla kuitenkin myös tämä maailma mielessä, että tästä olisi niin paljon hyötyä myös tuolla, niin tavallaan niin kuin jotenkin yrittää luoda yhteen myös sen, että sitä, näitä teemoja voi lähestyä myös muunkin kuin täyden hengellisyyden kautta ja silti päästä sisään tähän juttuun. Kyllä. Joo, koska se on mielenkiintoista, että periaatteessa niin kuin, tietenkin joillekin voi olla just kynnyskysymys jo se, että tämä lasketaan planeettojen liikkeiden perusteella tai tässä puhutaan energiasta, jos ei ole sellainen olo, että kokee, että omassa kehossa tai maailmankaikkeudessa virtaa energiaa, mikä nyt sinänsä menee jo vastaan ihan niin kuin fysiikan lakejakin, mutta joillekin se energiajuttukin voi olla kynnyskysymys, mutta että tavallaan jos pääsee niiden yli, niin sit ja opiskelee Human Designin jonkun verran ja omaa energiatyyppiä, niin saattaakin huomata, että se on hirveän käytännöllinen systeemi, että se on itse asiassa tosi, tosi käytännöllinen, konkreettinen. Siellä on paljon just semmoisia asioita, mitä voi saman tien soveltaa omaan elämään, eikä tarvitse sinänsä uskoa mihinkään sen kummempaan, koska ja miten Human Designista usein puhutaankin, on, sit puhutaan eksperimenttinä, eli tämmöisenä kokeiluna, niin kuin, että no kokeillaan, katsotaan, että on tämmöinen systeemi kuin Human Design, se väittää mulle nyt, että mä oon tämmöinen projektori, ja se sanoo mulle, että toimin näin, no, että niin et en mä ota kenenkään sanaa sillain, niin kuin vaan noin, vaan että mä pistän testiin, että mä otan vaikka just hetken
paljon aikaa ja alan testailemaan, että toimiiko tämä. Ja sitten just sanotaan, että human design onkin itse asiassa niin kuin, se on se, miten sitä hyödynnetään sen sijaan, että me päntätään just kaikki se teoreettinen tieto, mistä sä sanoit aikaisemmin kanssa, niin sen sijaan just, että soveltaa sitä konkreettiseen elämään ja katsoa, että okei, miten tämä itse asiassa toimii. Ja sitten siitä voi lähteä tämä tämmöinen prosessi käyntiin, jossa me ikään kuin voidaan riisua semmoiset ylimääräiset ehdollistumiskerrokset ja just ne kerrokset, että no kun mun pitäisi tehdä noin, tai kaikki muutkin tekee noin, niin mäkin haluan tehdä noin, tai jotakin tämmöistä, ja voidaankin alkaa just olemaan enemmän linjassa sen oman energian kanssa, no hitsi, jos joku menee naimisiin hankkii lapsia alle 30-vuotiaana, että mä en, niin kuin, että mä luotan siihen, että mun elämä menee just niin kuin kuuluukin sen esimerkkinä, kun se tuli jo esiin. Mutta pitäisikö meidän käydä ne energiatyypit läpi? Käydään vaan, ja toi vielä, mitä mä halusin sinänsä sanoa tohon, mitä äsken kerroit, niin että astrologiahan ei anna sulle suoraan käytännön vinkkejä, vaan se on enemmänkin sitä, että okei, meillä on vaikka nyt juuri siirtynyt Pluto-akvaariuksen, siis tuohon vesimiehen merkkiin, joka on tässä nyt pari kuukautta, ja sitten se palaa takaisin kauriiseen, ja sitten sen jälkeen siirtyy taas vesimieheen, ja onkin siinä sen seuraavat 20 vuotta. Mutta kumminkin, että me voidaan just nähdä tämmöisiä isoja teemoja, jotka saattaa vavisuttaa tätä meitä kaikkia ihmisinä, eikä vaan meitä yksilöinä, niin astrologia antaa siihen ehkä just enemmän informaatiota, että okei, mitä teemoja tässä voi tulla. Vesimies on tosi uusi teknologia, uusi tavallaan, myöskin se on hyvin humanitääri, ja sitä, että miten me saadaan ihmisille, se kansalle se voima tyyppinen merkki, niin nämä on myös semmoisia teemoja, mitä ehkä nyt Pluto, joka sitten taas kuvastaa totuutta ja varjoja sun muuta, niin kun nämä kaksi tuodaan yhteen, näitä teemoja voidaan miettiä, että okei, ehkä nämä on se, mitä me tullaan ihmiskuntana nyt työstämään se seuraavat parikymmentä vuotta. Ja myös se, että Saturnus myöskin oli, se on nyt vaihtanut merkkiä kaloihin, mutta oli viimeiset kolme vuotta vesimiehen merkissä, eli samat nämä teknologiateemat nousee edelleen pystyyn, ja tätä ennen, noin 30 vuotta sitten, kun Saturnus oli viimeksi vesimiehessä, niin internet tuli. Se oli se hetki, kun internet tuli. Ja nyt sitten taas, jos me mietitään, että okei, meillä on tekoäly on nyt hyvin, hyvin iso juttu, ja se on ottanut aivan järjettömiä harppauksia eteenpäin tällä hetkellä. Ja tämä se, että Pluto on nyt myös tietenkin vesimiehessä, kiihdyttää sitä vielä enemmän, mutta myöskin, koska Pluto, ja näähän tulee siis, minkä mytologiasta nämä tulee, Rooman vai Kreikan mytologiasta näitä. Niitä on monia, miten mytologioilla näitä tavallaan selitetään näitä, mistä nämä planeettojenkin teemat on tullut. Niin Pluton teemat, jotka on just se totuus ja niiden varjojen näyttäminen, niitä vähän ehkä silmiin katsominenkin, niin myöskin se, että miten tekoäly muovaa meitä ihmiskuntana, voi olla yksi kysymys, mikä tässä nousee esiin. Kun sitten tässä human design ei oikeastaan vastaa tämmöisiin kysymyksiin. Ja tämä, mitä mä äsken kuvailin astrologiasta, on se, miten joku voi sanoa, että sitä voi käyttää ennustamiseen. Mä en välttämättä välitä ennustamissanasta niin paljon, enemmänkin siitä, että sä pystyt katsoa erilaisia teemoja. Ja tietenkin se, että okei, mihin tämä osuu siellä sun syntymäkartalla. Mutta totta kai human designissakin, jossa myös on ne planeetat läsnä, myös koska se ottaa elementtejä sieltä astrologiasta, pystytään silti hiukan ehkä katsoa myös näitä teemoja sieltä, mutta se on enemmän just se käytäntö. Mutta nyt joo, mun puolesta mennään vaan niihin energiatyyppeihin. Joo, toi oli hyvin kyllä sanottu. Mä aina ajattelen astrologiaa semmoisena, niin kuin se on niin kuin sääennuste, niin kuin semmoinen kollektiivin sääennuste, että okei, katsotaan säätä, okei, toi on menossa, toi planeetta menossa tohon, no niin nyt tietää, ja just astrologit on pystynyt tosi hyvin vaikka just sanottaa niitä teemoja, mitä vaikka tämä pandemian aika on ollut, että siellä voi tulla niin kuin terveyteen liittyviä teemoja ja niin edelleen, niin se on mielenkiintoista, mutta human design tosiaan, just niin kuin sanoit, tosi paljon tavallaan vielä avustaa meitä jo niin kuin se, että tietää human designista pienen verran, niin se voi jo auttaa meidän omalla henkilökohtaisella matkalla tosi paljon. Niin energiatyyppi on siis just nimenomaan se ensimmäinen asia, mikä me yleensä opitaan human designista. Niin käydään läpi ne energiatyypit, vaikka ne nyt on aika isoja yleistyksiä vielä, koska on vaan niin kuin periaatteessa 4 eri energiaa ja sitten 5 eri nimikettä. Mutta jos me käydään ne läpi, niin siitä saa jo vähän semmoisen, niin kuin, että miten tavallaan, miten sun energia, miltä se tuntuu muille ihmisille, miten se operoi
ja vuorovaikuttaa ympäristön kanssa, sanoisitko niin? Voidaan ottaa siitä projektorista, vaikka me molemmat ollaan projektoreita, mikä itse asiassa kuuluu vähemmistöön. Meitä on ehkä vain se 20% koko väestöstä, mutta me ollaan siitä nyt niin paljon puhuttu tänään, niin että mitä se tarkoittaa, kun on semmoinen vähän ehkä porukasta erilainen ja niin edelleen. Koska projektori on siitä, että sillä on, projektorin tarkoitus täällä on tavallaan olla se viisas opettaja, joka, mä itse käännän projektorin nimen tiennäyttäjäksi siitä syystä, että se on yksilö, joka monesti haluaa ymmärtää asioita pintaa syvemmältä tosi vahvasti ja mennä todella sisään johonkin systeemiin tai asiaan. Ja sillä on myös kyky nähdä syvälle sisälle toiseen niin voimakkaasti ja sitä kautta ammentaa ja luoda ehkä jotakin uutta. Ja riippuen ihan siitä, että mitä muuta siellä kartalla on, että mikä se on se sun tapa ja metodi tavallaan mennä sisälle näihin asioihin, niin sehän riippuu monesta muustakin tekijästä. Mutta yleisesti ottaen projektor on yksilö, joka on hyvin, sillä on paljon tietoa ja se janoaa myös lisää sitä tietoa. Ja se yleensä on hyvinkin, sillä on niin paljon sitä tavallaan annettavaa, sit kun se on johonkin saanut kunnolla paneutua ja perehtyä. Mutta myöskin, koska tämä on enemmän se projektorin tarkoitus, on olla se tiennäyttäjä ja tavallaan ehkä se, joka omaksuu nopeasti ja paljon, niin sille ei sitten taas olekaan niin paljon ehkä sitä energiaa, staminaa tehdä sitten monia muita asioita tai niin sanotusti semmoista, just aina puhutaan, miten projektori ei ehkä oot täällä tekemässä sitä 8-tuntista työpäivää liukuhihnan parissa äärellä, vaan se on ehkä täällä enemmänkin syventymässä siihen, että mitä oikeasti tarkoittaa se, että me eletään tietynlaista elämää tai mikä ikinä kiinnostaa, miten mä voin parantaa jotakin prosessia, miten mä voin tehdä siitä jotenkin toimivamman ja löytää uusia keinoja toteuttaa jotakin tai jakaa jostakin tiedosta tai miten voisin opettaa muita paremmin tästä aiheesta, jotta he voisivat olla niitä asiantuntijoita ja ammattilaisia, jotka vie sitä sitten muuten eteenpäin ja tekee sen varsinaisen työn sen suhteen, niin tämä on hyvin tyypillistä projektoreille, että sitten sitä energiaa ei aina riitä välttämättä kaikkeen ja on tarve todellakin priorisoida se, että miten sä toimit ja teet. Eli tämä on, mihin mä vaikka viittasin aikaisemmin mun tarinassa, että kun mä en vielä tiennyt, että mä oon projektor, ja mä oon tosiaan juossut ympäri pääkaupunkiseutua opettamassa joogaa, ja sitten välillä ottaa röntgenkuvia saman päivän aikana, että miten tavallaan mä en yhtään ymmärtänyt, että mun energia ei ole luotu sellaiseen, että mä juoksen ympäriinsä koko ajan, joka päivä, koska mun täytyy enemmänkin ehkä tasapainottaa sitä tekemistä, että siinä on joku selkeämpi ehkä rytmi, joka ei ole ihan noin villi. Kyllä mä voin juosta ympäri kaupunkia, mutta en ehkä joka päivä tai en hirveän pitkään ennen kuin se todella lähtee syömään mua. Haluatko sä lisätä jotain projektoreihin? No siis varmaan miljoona asiaa voisi aina lisätä, koska mun mielestä niin kuin, erityisesti mikä on projektoriudessa kiehtovaa on se, että usein, niin kuin, no ensinnäkin meille varmasti molemmille se on ollut se kokemus, että just kun sä kerroit, kun sä kuulit siitä, että niin kuin, tai siis sä kuulit podcastin, jossa kuvailtiin projektoria ja sä heti tunnistit, toi on varmaan minä. Mulla oli aika lailla sama juttu, niin projektorit on usein kaikkein eniten niin kuin helpottuneita ja huojentuneita, kun me kuullaan se, että ei vitsi, että joku osa musta on aina tiennyt, että mä tykkään just siitä, että mä näen sen isomman kuvan tai mulla on tää tieto jostain, mutta se, että mun pitää sit ite mennä ja juosta sinne paikkaan ja opettaa se joogatunti ja sen jälkeen juosta johonkin muualle, että miksi mä vaan vois niinku kertoa tälle maailmalle, että hei, et keskittykää näihin asioihin ja sitten ne kuuntelis, että tavallaan että se on jotenkin just mielenkiintoista, että projektoreina me usein eletään ikään kuin, ei kaikki tietenkään, mä oon tavannut muutamia projektoreita, jotka on tosi paljon niin kuin kosketuksissa tämän osan kanssa itsestään, mutta tosi monelle meistä just maailma on ikään kuin opettanut sen, että pitää tehdä, että jos sä haluat jotain tapahtuvaksi, niin sun pitää tehdä se 8 tai 10 tuntia päivässä töitä sen eteen, ja sit se on niin iso huojennus ja helpotus, kun kuulee, että ei vitsi, että joku näkee mut niin kuin sillä tavalla, oli se sitten vaan tämä hassu energiatyyppi, mutta että se näkee mut sillä tavalla, miten mä jotenkin syvällä sisimmässäni on tiennyt, että mua ei ole tehty siihen semmoiseen jatkuvaan niin kuin raatamiseen, enkä mä tarkoitan, että ketään olisi, mutta projektoreina me ollaan erityisen herkkiä sille, että kuinka paljon just sitä energiaa on laittaa siihen itse tekemiseen. Kyllä, ja tässä onkin hyvän siirtymän sitten taas generaattoreihin ja manifestoiviin generaattoreihin, joita mä itse olen kääntänyt generaattorin rakentajaksi, jos se sopii suuhun paremmin, niin
niin he sitten taas, kun he monesti lukee projektoreista, he on silleen, että no mut en mäkään jaksa aina tehdä töitä, et ei muakaan huvita aina. Ja sitten tulee just semmoinen olo, että no mut ei sunkaan kuulu tavallaan niin kuin tehdä, että sä oot täällä vaan tekemässä työtä, että se nimensä, mistä generaattorin nimi tulee, koska sä generoit silloin täällä energiaa meille kaikille. Ja tää onkin siksi tärkeää, koska generaattoreit on 70% väestöstä, heitä on kaikista eniten, ja totta kai hekin tarvii sitä lepoa ja niin edelleen, mutta heillä on kuitenkin enemmän sitä staminaa, mistä tavallaan tehdä ja viedä asioita eteenpäin. Mutta tää onkin se vaara, koska silloin, kun sitä staminaa on enemmän, on helppo sitoutua ja sopia, että mä teenkin tän ja tän ja tän jutun, ja sitten mä teen vielä tämänkin jutun, ja sä et yhtään ehdi kuunnella, mutta onko tämä yhtään linja senkaan, mitä mä oikeasti haluan. Ja näin generaattori polttaa itsensä loppuun ja suostuu asioihin, mihin hän ei oikeasti halua. Koska hän tietää, että no kyllä mä nyt pystyn. Mutta tämä vaan pikkuhiljaa tavallaan se sun varasto sitä ylimääräistä energiaa, tai edes ylimääräistä pelkkää energiaa, tavallaan kuluu loppuun. Koska kuuntele sitä, että ehkä tämä, vaikka mulla olisikin se energia nyt tehdä tämä, mun ei silti tarvi lähteä siihen mukaan, jos mä en sitä halua. Ja monesti generaattoreilla kuvaillaan, että heillä on just vahva tavallaan kehollinen tuntemus siitä silloin, kun he elää linjassa, että mä tiedän, että teenkö mä tätä vai en, tai niin sanottu just gut feeling, joka tavallaan ohjaa sitä, että okei, kyllä tai ei, että se olisi tosi selkeä ja voi hyvinkin lennokkaastikin lähteä johonkin mukaan. Mutta myös mun generaattori, meillä on terve generaattori, joka elää itsensä näköistä elämää ja saa tehdä just sitä, mitä hän rakastaa. On sanonut kyllä niille oikeille asioille ja uskaltanut sanoa ei niille asioille, mitä ei oikeasti halua tehdä, vaikka olisikin sitä energiaa. Niin silloin meillä on hyvinvoiva generaattori, jota me tarvitaan enemmän ja enemmän, koska jos 70% generaattoreista, jos 70% näistä energiatyypeistä on tosiaan generaattoreita, niin jos nämä kaikki voisi hyvin, tekisi sitä, mitä he rakastaa, niin meidän maailma voisi niin paljon paremmin, koska he luo sen isoimman energian, mikä tässä meidän maailmassa periaatteessa on. Senkin takia on tosi tärkeää, että generaattori löytää sen, että missä hän on oikeasti hyvä, mistä hän nauttii, mikä hänelle merkitsee, jotta hän voi todellakin loistaa ja luoda, koska generaattoreissa on hyvin magneettinen, mehukas aura, joka huokuu tätä ihanaa lämpöään meille muille sitten, ja silloin, kun hän tosiaan elää linjassa itsensä näköistä elämää. Joo, koska se on kyllä niin parasta, kun näkee semmoisen syttyneen generaattorin, niin kuin joka on just niin siinä niin kuin semmoinen kehollinen vastaus, että jes, mä haluan tehdä tätä, ja sitten sitä energiaa tuntuu, että sitä on loputtomasti, ja sitä on, niin kuin meillä on sanonta, kun muille jakaa, ja sitten ne just nimenomaan jakaa sitä meille muille, että sitten vaikka projektorina voi tuntua generaattorin aurassa samassa huoneessa, samassa projektissa voi tuntua tosi innostuneelta itsekin, koska saa pienen palan maistaa sitä ihanaa syttynyttä energiaa, ja sitten taas toisaalta myös päinvastainen on totta, että jos se generaattori on siinä paikassa, että no minä nyt teen, koska ei kukaan muukaan tee, tai pakko tehdä tämä homma, jonkunhan se on tehtävä, niin se on myöskin niinku sit taas toisella tavalla tarttuvaa, mutta hyvin, niinku, koska me ollaan just energeettisesti vuorovaikutuksissa toistemme kanssa, tunnistettiin me sitä tai ei, tai haluttiin me sitä tai ei, niin me just niin kuin sä aluksi sanoit, että me tunnetaan se energia, kun me astutaan vaikka huoneeseen, niin kaikki sanoakseni, että se just se linjassa oleva syttynyt, innostunut generaattorienergia on niin ihanaa. Ja sitten, koska joillakin lukee manifesting generator, joillakin lukee pelkkä generator, heillähän on se sama energiakenttä, joka on just laaja ja semmoinen syleilevä, ja just silloin, kun se voi hyvin, niin se on tosi magneettinen ja innostava. Jos se voi huonosti, niin se on vähän epämagneettinen, mutta niin, heillä on sama energia, joka ikään kuin tuo heille kaiken, mitä heidän kuuluu. Et silloin, kun se energia on hyvässä voinnissa, niin silloin kaikki tilaisuudet, kaikki tulee sen generaattorin energiaan, että ei tarvitse ikään kuin mennä etsimään niitä asioita, vaan tärkein on vaan linjautua ja pitää huoli siitä omasta energiasta, mutta se on niin kuin samaa kaikille 70% generaattoreita, mutta sitten on tämä manifesting generator, joka on vähän erilainen, että puolet on tavallisia generaattoreita, puolet manifesting generator, niin puhutaanko vähän siitä, että mikä niiden ero on?
Joo, manifesting generator, manifestoivasta generaattorista tai manifestoivasta rakentajasta suomeksi, niin monesti sanotaan, että se on sitten taas tämän porukan multitasker, joka pystyy sitten taas just fokusoimaan niin moneen asiaan samaan aikaan. Sillä saattaa olla monta juttua meneillään yhtä aikaa, ja monesti siellä saattaa olla just vaikka päivässä aikaan joku työ, mitä se tekee, mikä on ihan jotakin muuta kuin mitä se tekee sitten vielä iltapäivästä. Sillä on joku toinen sivuprojekti, mitä se kanssa touhuaa, ja sitten se on ehkä vielä, se on vaikka pankkiiri, ja sitten sillä on iltapäivästä joku oma setti, se on vaikka kans joogaohjaaja, ja sitten sillä on vielä joku tuommoinen ompeluharrastus siinä sivussa, mistä se myös tykkää tehdä satunnaisia vaikka videoita, nettiä ja niin edelleen, mutta yleensä manifestoiva generaattori on semmoinen, on tosi paljon menossa yhtä aikaa, ja silloin, koska sillä on niin paljon kapasiteettia siihen, ja se on intohimoinen monista asioista, kun sitten taas ihan vaan perusgeneraattori, silloin on yleensä se lahja, että se on hyvin tarkka siitä, että se opiskelee jonkun asian ja vie sen loppuun asti tai pysyy sen parissa pitkään ja todellakin tulee siinä ekspertiksi. Tähänkin on pieniä viittauksia sieltä omasta kartasta, että voi tuntea, että on vähän enemmän manifesting generator, vaikka se ei olisikaan se virallinen energiatyyppi, että tavallaan nämäkin on vaan hyvin tämmöisiä isoja yleistyksiä, mutta muuten mitä tulee manifestoivan generaattoriin, niin sillä on niin paljon enemmän kapasiteettia, mutta heillekin vaikka semmoinen pieni kiire on hyvästä koko ajan, niin täytyy aina tunnistaa, että kun sitä kapasiteettia on, että otanko mä liikaa harteilleni vai riittääkö tämä mulla kaikki siihen, sytynkö mä yhä näistä asioista, mitä mä teen, vai laahaaks mun energiaa, kun mä teen niitä. Joo, ja mun on välillä aina helppo ymmärtää näitä niin kuin myös sen joidenkin yleisesimerkkien kautta, että mä mietin aina generaattoreissa just vaikka Deepak Chopra, joka on kirjoittanut varmaan 50 kirjaa, on generaattori, eli tavallaan just omistautunut sille uralleen ja niinku, vaan niinku syventää ja syventää, on semmoinen oikein, niinku, se on niinku semmoinen elämänmittainen ura, ja tietenkin voi tulla jotain muutoksia, ettei kenenkään generaattorin kannata tuntea, että no nyt mä oon tekemässä väärä asia, jos mä vaihan uraa, mutta että niinku, et just ehkä semmoisena vaan yleisjuttuna, tai vaikka Oprah on mun mielestä myöskin generaattori. Ja sitten taas manifestoivia generaattoreita on heitäs paljon näyttelijöitä. Beyoncé, joo. Ja sitten Angelina Jolie taitaa olla manifesting generator. Just näyttelijöitä, jolloin... Niin kuin, joskus aina sanotaan, että joo, että no mitä toi näyttelijäkin nyt se yrittää laulajaksi ja nyt se yrittää sitä. Sitten mulla on silleen, että no se on varmaan manifesting generator, koska se niin kuin haluaa ilmaista itseään tosi montaa eri kautta ja se tuntuu kauhean ahtaalta yrittää mennä yhteen boksiin. Mutta tietenkin siitä voi joskus tulla myös se semmoinen niin kuin varjoversio tai haava, missä on silleen, että mä en löydä sitä mun yhtä, koska nyt me ollaan kerrottu itsellemme, että meidän pitäisi jotenkin kaikkien löytää se yksi ura tai yksi asia, niin, joo, mutta siinä ehkä niinku, se ero. Ja yksi, mikä mä unohdin sanoa projektorista, sitten taas projektorin energiakenttähän on enemmän niinku, porautuva ja pureutuva, ja projektorin energia toimii paremmin niinku, kahdenkeskisesti, koska projektorin energia pureutuu aika syvälle siihen toisen energiaan. Eli projektorin läsnä ollessa sulle saattaa tulla esimerkiksi sellainen olo, että sä oot tosi syvästi nähty, koska sen projektorin ikään kuin se koko energia on siellä sua varten ja se voi olla tosi läsnä. Ja projektorit, koska heillä on taipumus just haluta opiskella vaikka jotain syvällisiä asioita, niin voi olla se ihminen, joka vaikka kysyykin sitten semmoisia aavistuksen syvälle pureutuvampia kysymyksiä tai pystyy ehkä näkemään jotakin pinnan alta, mutta projektori ei välttämättä kauhean kestävästi toimii just vaikka isommassa ryhmässä. Mä ainakin huomaan, että jos mä voin olla sen ryhmän johtaja, niin mä pystyn, koska sit mä saan itse määrätä, mitä tehdä. Mutta jos mä oon vaikka juhlissa tasavertaisena osallistujana, niin mä oon väsyttää, ja mä mieluummin menen johonkin nurkkaan ja pidän kahdenkeskisiä keskusteluja ihmisten kanssa, kun on se niin kuin siellä keskellä kaikkea, niin se on ehkä niin kuin energisesti se tai auran kautta. Lisäisikö se jotain muuta projektorin auraa? Joo, toi aura on hyvä huomio, että se nimenomaan, koska se on tarkoitettu siihen, että sä imaset ne systeemit itseensä, imaset sen toisen ihmisen sielun itseesi suurin piirtein, siihen, mihin se aura on tarkoitettu. Se on sen funktio, mutta tosissaan sen takia sä myös väsyt niin nopeasti, koska sä voit ottaa vain tietyn verran sitä informaatiota kerrallaan, ja sä otat sitä paljon hyvin lyhyessä ajassa. Ja sen takia just isot juhlat, missä sä oot, niin siellä tavallaan se tiedon määrä on niin valtava, ja sä et pysty ehkä vaan olemaan siinä. Plus myös
sun täytyy itse päästä tavallaan olemaan omissa energioissasi sen jälkeen, niin senkin takia voi tulla se väsymys, että mä en enää jaksa olla täällä ja niin poispäin. Että tämmöinen huomio joo kans projektoreissa on ehdottomasti. Joo, ja projektoreit on semmoinen 20% ja generaattoreit 70%, ja sehän on mielenkiintoinen niin kuin suhde just, että projektorit, kun sä sanoit, että me ollaan tiennäyttäjiä tai oppaita, ja sitten generaattorit usein voi olla sitten enemmän sitä, että he vastaa ikään kuin johonkin ohjeistukseen tai tämmöiseen, niin projektorin ja generaattorin suhde on aika mielenkiintoinen, koska se voi toimia tosi hyvin, että projektori voi olla tietyllä tavalla suunnannäyttäjänä, ja generaattori voi nauttia siitä, että heidän ei tarvitse ajatella sitä asiaa, he voi vaan vastaanottaa jonkun näköisen opastuksen, ja on se, että ai mun pitää kohdentaa mun energiaa tonne. Okei, loistavaa, ihanaa, että joku kerta, koska niin kun, tässä oli niin miljoona juttu meneillään, että nyt mulla on selkeämpi suunta, että okei, laitetaan tonne se iso energia, ja projektori voi rentoutua, koska niiden ei tarvitse tehdä sitä hommaa, mutta ne on saanut jotenkin just opastaa sitä ja tulla myös nähdyksi sitten, että jes, että mä sain tehdä sen, missä mä oon kaikkein paras, ja nyt toi toinen tekee sen, missä se on kaikkein paras, eli rakentaa tai toteuttaa sen jutun. Mm-hmm. Kyllä, ja sitten taas meillä on manifestorit, tai manifestoija, joka sitten taas on, niitä on se noin 9%, jotka on niitä ainoita tyyppejä, joiden on täällä tavallaan tarkoitus olla initioimassa jotakin, aloittamassa jotakin täysin niin kuin tyhjästä. Ja se on, manifestorin tarkoitus onkin, että kun se löytää sen kimmokkeen, joka on sille se juttu ja tosi, niin sen täytyy vaan, se ei oikeastaan, sitä tässä kuvaillaan myös, että manifestorina itse asiassa olo ei välttämättä ole niin helppoa, vaikka ajatella, että okei, mutta sä voit aina aloittaa. Sun ei tarvitse vaan odottaa, että joku tulee sua kohti tai mitään. Tai sun ei tarvitse miettiä sitä sun energian paikkaa ja aikaa. Vaikka manifestorilla itse asiassa, kun heille tulee se tunne siitä, että tämä juttu lähtee nyt eteenpäin, niin he ei oikeastaan voi estellä sitä. Ja heidän täytyy vaan tavallaan viedä se, että se purkaus vaan on niin voimakas. Ja mä nyt lähden aloittaa tämän. Ja manifestoja on hyvin sellainen, että se liikkuu myöskin nopeasti. Ja tavallaan asiasta toiseen ei välttämättä vielä ikinä mitään loppuun. Niin tämä onkin manifestoijan se lahja, mikä hänen pitäisi tavallaan hyväksyä itsessään, että mun ei tarvi viedä asioita loppuun, koska mä oon täällä nimenomaan aloittamassa asioita sillä, että nämä muut tyypit voi ottaa siitä kopin, nämä generaattorit ja projektorit sun muut. Että he sit vie sen ja ymmärtää, että okei, näin tämä voidaan toteuttaa ja näin poispäin. Mutta manifestor on täällä se kaiken aloittava yksilö. Ja heissä on hyvin voimakas energia, joka myöskin ehkä puskee muita poispäin, jotta he pääsevät tekemään sen oman missionsa ja toteuttaa omia itseään tässä. Ja mun ehkä suosikki tämmöinen oikean elämän tilanne on tämmöinen, kun oli manifestoija, joka halusi pistää podcastin mun mielestä, muistaakseni, naisiin se liittyy jollakin tapaa, mä en nyt muista, mutta naisten asioihin se liittyy jotenkin. Ja sitten hän aloitti sen 3 generaattorin kanssa, ja sitten hän tavallaan jäi jossain vaiheessa matkasta pois, ja ne ei enää jaksanut olla niin kuin, tavallaan siinä mukana, mutta nämä generaattorit ihan innoissaan, että joo, että he pitää tätä yllä, ja he jatkaa niin kuin, tämän podcastin tekoa, mutta se oli hänen idea, hänen initioima, ja tavallaan toteuttava muuten, ja sitten tavallaan, sit, kun se oli, että no, mulla nyt visio muuttuu, ja mä menin johonkin toisaalle, niin sitten mulla on se vapaus mennä, mutta joku muu kantaa tavallaan tämän työn eteenpäin. Kyllä, joo, mä tunnen paljon manifestoreita, jotka just tekee, niin kuin on esimerkiksi niin kuin tuottajina, jonkun vaikka elokuvatuottajina tai jossain projekteissa, että he saa just niin kuin pistää sen alulle ja ehkä he voi koordinoida vähän, että niin kuin kuka tekee mitäkin, mutta sitten jossain vaiheessa päästääkin sen irti ja se on just, niin kuin sanoit, iso lahja, että tiedostaa sen pisteen, että missä se oma panos on ikään kuin tullut niin kuin täyteen ja voi siirtyä seuraavaan, aloittaa jonkun muun, koska sitten kun manifestorit on vain 9%, niin se tarkoittaa, että 91% meillä ei ole tavallaan sitä semmoista aloitteellisuutta, koska aina jos me yritetään aloittaa jotakin, että me ollaan, että no mä nyt laitan, mulla on nyt tämä idea ja mä aloitan tämän, niin se usein kohtaa just vastustusta ja se ei energeettisesti ihan täysin mene oikein, että ikään kuin manifestorin tehtävä on vaan, niin kuin mulle tulee mieleen joku tämmöinen niin kuin mehiläinen, joka käy vaan niin kuin sitä sen, mikä se on, mulla tulee vaan englanninkielisiä sanoja, siitepölyä niin kuin viemässä, tiputtelee ympäriinsä, mutta et ei ole tarkoitus jäädä sinne niin kuin pitkäksi aikaa siihen tiettyyn paikkaan, koska sitten niin kuin se prosessi muuten, niin kuin meillä ei ole tarpeeksi siitepölyä, sun pitää nyt mennä niin kuin muualle, tai siis moneen paikkaan, että niitä aloitteita tulee, jotta sitten muilla on tilaisuus ikään kuin ottaa koppi siitä ja jatkaa sen työstämistä eteenpäin.
Ja se on myös hyvä muistaa siitä aurasta, koska kaikkien meidän energia toimii aina meille niin kuin meidän parhaaksi, että se manifestori-aura just vaikka se onkin semmoista, että se työntää ikään kuin pois tieltään, ja se ei ole välttämättä helpoiten lähestyttävää energiaa, kun semmoinen terve, oikein niin kuin mehukas generaattorienergia voi olla niin vetovoimasta, että me ollaan kaikki vaan, että ah, kukas ihana toi. Varmaan niin kuin ne kaikki, joihin me oltiin ryhmässä ihastuttu, jotkut pojat ala-asteella, ne oli varmaan just generaattoripoiki, jolla oli parhaat harrastukset, ja me kaikki ollaan vaan, että ai, voi vitsi, se on niin ihana. Mutta manifestori ei välttämättä ole se semmoisen huomion kohde, mutta sitten taas manifestorissa on se vaikuttavuus, että se niiden toiminta ja kaikki, mitä he sanoo, niin se on tosi vaikuttavaa, ja ne voi olla tosi isoja siirtoja ja isoja muuveja, mitä he sitten tekee, niin tavallaan mitä enemmän me, mitä nopeammin me tullaan jotenkin sinuiksi sen kanssa, että hei, mun energia toimii aina mulle parhaalla tavalla, se auttaa mua kuitenkin eteenpäin saavuttaa just sen, mihin mun kuuluu mennä, niin ei ole mitään hätää, koska silleen, että vaikka se manifestori-energia olisikin ehkä vaikeasti lähestyttävää manifestorina, sulla on se mahdollisuus mennä ja tehdä aloite ja sanoa, että hei, kuka sä oot? Ja sitten ne ihmiset ymmärtää, että aah, okei, okay, että no niin, että tämähän onkin tosi mahtava tyyppi, mutta tavallaan se on niin kuin, jokaisen näihin liittyy tietynlaiset mekaniikat, ja voisi ajatella, että en mä halua olla toi tyyppi, koska mä haluaisin projektorina, että mulla olisi sika paljon enemmän energiaa, mutta sitten jos mä alankin katsoa niitä lahjoja, että no täällä on itse asiassa aika mielettömiä juttuja, mitä mä voin sitten ammentaa siitä, että sen sijaan, että mä mietin, mitä mulla ei ole, mä ajattelen, että mitä kaikkea mulla on, ja sitten mun mielestä human designissa on niinku ihanaa se, että se muistuttaa meille, että mehän tarvitaan toisiamme, että mistä kukaan ei ole mitään yksin, vaan että me tarvitaan just toinen toisiamme kaikkien näiden prosessien niin kuin aloittamiseen, rakentamiseen, loppuun viemiseen, oikean suunnan valikoimiseen, niin se on niin ihana muistutus. Kyllä, ja sitten meillä on vielä se 1%, eli tämä viimeinen energiatyyppi, reflektor, tai mä kutsun kuvastajaksi suomeksi, joka tavallaan sitten kun se näkee, kun me kaikki tehdään näitä meidän omia rooleja, tehdään näitä asioita, niin se on sitten se, joka pystyy sanoa, että okei, teettekö se niitä hyvin, vai onko tässä mitään järkeä, ja miten te voitte? Mikä tämä on tämä yleinen otanta tästä tilanteesta? Et voiko tämä ryhmä hyvin vai huonosti? Onko tässä mitään järkeä? Se on tavallaan sitten taas kuvastajan reflektorin lahja, ymmärtää se hyvin syvästi. Ja heitä on vain 1%, ja he on siitä hyvin ainutlaatuisia, että kun jos tähän mennessä joku on jo kaivannut siellä oman Human Design-kehokarttansa esiin, niin siinä on 9 semmoista palikkaa, eli joita kutsutaan keskuksiksi, niin niissä on yleensä jo osa niistä on väritetty ja osa on valkoisia. Mutta reflektorilla ne on kaikki valkoisia, eli hänellä ei ole siellä mitään semmoista keskuksen aktivaatiota niin sanotusti, vaan hän tavallaan on täällä ottamassa ihan kaiken sen vastaan, mikä tulee kohti, mutta myöskin se on tavallaan toista korvasta sisään toisesta ulos, mutta myös se vaikuttaa häneen syvästi, ja kaikki se, missä hän on hyvin, hyvin herkkä energiatyyppi, ja ottaa tosi voimakkaasti sen, mikä tulee kohti, niin, tai oikeastaan projektor ottaa vielä voimakkaammin, että projektori mä sanoisin, että on ehkä siinä mielessä herkin, koska heidän aura vetää itseensä, että reflektorilla on jonkun verran sitä niin sanottua teflonpintaa, että sitten ei ihan kaikki pääse läpi, koska se on täällä enemmän maistelemassa sitä energiaa, että okei, tää on tällaista, mä voin tästä oppia tätä, ja reflektorin viisaus on just siinä, että kun se pystyy näkemään niin syvälle on ehkä sana, mitä mä käytän projektorin kanssa mieluummin, ja reflektor sitten taas se pystyy ymmärtämään, näkemään, havainnoimaan sitä, miten joku käsittelee tunteita, miten sen mieli toimii tai miten se ehkä ajattelee. Se pystyy astua sen toisen ihmisen saappaisiin niin helposti. Ja tästä syystä voi tuntuukin, että sä et tiedä, kuka sä itse oot, koska sun on niin helppo olla se, jonka seurassa sä aina olet. Reflektor on tavallaan omanlaisensa kameleontti ja myöskin sellainen, jolla on hyvin voimakas side kuuhun ja siihen, että miten kuu kiertää ja missä ja miten se tavallaan vaikuttaa meihin ihmisenä, niin reflektor tuntee sen vielä voimakkaammin, ja se on ehkä sellainen, mikä häntä sitten taas johdattaa. Ja se, että jos hän on tilassa, missä se porukka ei voi hyvin tai asuu, sanotaan vaikka olisi tilanne, missä hän asuu kämppisten kanssa, ja ne kämppikset, niillä on kaikkia huonoja, yksi niistä on vaikka alkoholisoitunut, ja siellä on jotakin muuta, aina toinen riitelee jonkun kanssa ja niin edelleen, että se ympäristö on vaan tosi semmoinen ehkä energeettisesti jotenkin ei miellyttävä, niin tämä reflektor ottaa tämän kaiken itseensä, ja hän saattaa sairastua sen seurauksena, voi siis joku muukin, ei tarvitse olla vaan reflektor, että tämmöinen paikka aiheuttaa ahdistusta, mutta se ottaa sen hyvin vahvasti, että mitä siinä ympäristössä tilassa tapahtuu,
tapahtuu. Jos ei se voi siinä hyvin, niin se tulee aika äkkiä manifestoitumaan myöskin fyysisesti ja oman kehon kautta. Kyllä. Joo, reflektori jotenkin tuntuu, että se on vähän niin kuin semmoinen joka tilan niin kuin lämpömittari tai joku mittari, että se on niin kuin asetettu, reflektorin funktio tässä maailmassa on just tulla niin kuin asetetuksi, se on niin kuin vähän niin kuin ihmiskoe, että okei, katsotaan miten tämä reflektori pärjää tässä tilassa, ja sitten se aina heijastaa sitä, että mikä on sen ympäristön terveyden tila, just se voi olla kotiympäristö, ja sitten se voi olla ehkä laajemmin just se vaikka niin kuin naapurusto tai kylä, missä asuu, että onko sen paikan yhteishenki ja meininki niin hyvä, että se reflektor on niin kuin hyvinvoiva siellä, ja sitten jos sillä reflektorilla on huono olla, niin sitten se viestii enemmänkin siitä ympäristöstä. Totta kai meidän täytyy niin kuin kysyä itseltämme, että no, et miten mä niin kuin tuotan oman pahan oloni ikään kuin, mutta reflektor on niin herkkä just sille ympäristölle, että sitten hänen kautta me voidaan peilata, että okei, että itse asiassa ei se olekaan välttämättä just tämä reflektori ihmisenä, vaan se on se ympäristö, missä hän elää. Kyllä. Olisikohan meillä jotain muuta lisättävää? Näissä voisi tietenkin puhua. En tiedä, näitä oli myös, voisi aina puhua lisää. Tämä oli myös tosi jotenkin kattava, tai kattavasti jo kerrottiin jokaisesta energiatyypistä, mutta sellainen, mikä mulle tuli mieleen, kun mä, mulla siis, kun mä pidin työpajat jokaiselle energiatyypille tuossa muutama kuukausi sitten, niin mä aina kokosin siihen, että siihen tulee se ryhmä, ja se on mielellään, se oli niin, että ne on juurikin tämän tietyn energiatyypin edustajia, että sitten mä pidän sen heille ja kerron siitä heidän energiatyypistä, ja nämä on siis minun nettikaupasta edelleen ostettavissa, että niistä on tallenteet siellä. Mutta se oli niin hauska huomata ne erilaiset tavallaan, kun sä oot sen ryhmän kanssa, ja vaikka ne oli näin Zoomin välityksellä pidettyä, niin sä silti aistit sen energian niin voimakkaasti, kun sä oot sen porukan kanssa. Ja myöskin se, että tavallaan kun vertaisi siihen, että kun mä aina annoin mahdollisuuden, että kysykää kysymyksiä niin kuin etukäteen, niin otetaan niitä esille sitten siinä työpajassa, niin okei, projektorit, niiltä tuli jokaiselta osallistujalta, tuli varmaan kolmekin samaa kysymystä, vaikka paljon tavallaan tilaa vaan yhdelle, kaikki halusi tietää jotakin, se oli tosi monta kysymystä, ja sitten reflektorit taas oli sellaisia, että sieltä tuli monelta vaan kommentti, että mä otan mieleni kaiken vastaan, että mieleni kuulen vaan lisää. Ja se oli niin jotenkin hauska huomata, koska niin se just on, että projektorit on yleensä tosi hyviä kysymään, koska ne haluaa sen tiedon juurelle ja äärelle, ja ne on siitä todennäköisesti itse jo opiskelleet jotakin enemmän. Ja tavallaan ne ei aloita ihan pohjalta, ja ne haluaa, että mennään heti sinne syvään päätyyn, että mä haluan sinne jo nyt. Ja sitten taas just reflektor on vaan, että mä kuulostelen, että miltä tämä tänään kuulostaa, ja mä otan sitten sen vastaan näin, ja nautin kaikessa siitä, että kaikki on tervetullutta, niin siinä on jotenkin niin semmoinen erilainen se, kun näitä ryhmiä vertaisi, miten niihin työpaihoihin sitten valmistui, niin nähdä, miten ne todellakin on niin energiatyypilleen tyypillisiä tavallaan nämäkin toimintatavat, että sen huomaa jo just tämmöisestä vaikka lomakkeen täyttämisestä. Ja sitten itsessään siinä tilassa myös reflektorien kanssa, kun oli, niin siinä oli jotenkin semmoinen tosi sellainen, että niin kuin ehkä jopa leijailevakin fiilis vaan, että okei, että nämä on tässä nyt vaan niin kuin katsellaan ja tarkastellaan, tämä tieto on tässä ja se on, ja okei, mitä se meille tarkoittaa. Ja se oli jotenkin semmoinen fiilis. Ja sitten vaikka manifestoijien kanssa jotenkin oli tosi semmoinen, että siinä oli seinä selkeästi meidän välissä, mutta okei, mä oon täällä oppimassa, mutta meillä on tämä raja tässä. Ja sen yli sä et tuu. Se oli tavallaan se semmoinen niin kuin tunne, koska manifestorin aura just puskee muita tavallaan jonkun verran poispäin. Se ei tarkoita sillä pahaa, mutta tavallaan se on vähän semmoinen, sä et pääse niin helposti sisään siihen toiseen, kun sä oot manifestorin kanssa. Mutta tämmöisiä just energeettisiä asioita huomasit, vaan kun mä pidin niitä työpajoja. Joo, ja mites generaattorit, oliko ne sitten ihan innoissaan ja syttyneitä? Oi, no siis generaattorit oli siinä mielessä just semmoinen ehkä, mä en saanut varmaan unta siinä sen illan jälkeen vasta joskus 3 tai jotakin, kun mä illemmasta pidin sen, koska ne oli niin jotenkin mehukas ja tavallaan niin silleen innostunut. Ja se oli ehkä se, missä oli kaikista vilkkain sitten taas se chattiboksi, ja siellä jaettiin ja keskusteltiin ja ihmiset tutustui toisiinsa ja niin edelleen. Se oli niin paljon tavallaan semmoista hörinää ja pörinää sitten taas enemmän, ja sitten taas just projektorit siellä chatissa puhuu enemmän asiaa, ja reflektorit ja no manifestoijat, ne ei sanonut varmaan kukaan chatissa yhtään mitään. Et siellä oli ehkä yksi, joka saattoi jotakin laittaa, mutta se oli ehdottomasti generaattorien kanssa, se oli just semmoista, että ja sieltä tuli heti semmoisia, sieltä ne heti jaettiin sinne chattiin ne älyväläykset ja innostukset ja niin edelleen. Että se oli jo semmoinen
semmoinen hyvin semmoinen pomppiva energia, jopa ehkä kun oltiin mielenkiintoisen asian äärellä, mutta tietenkin minä siitä sitten sain myös semmoisen kunnon energiapotkun ja tavallaan siitä sitten projektorina irtipäästäminen on aina välillä ehkä vähän haastavaa ja tähän joogaan ehkä palatakseni, niin siitäkin mulla jossain vaiheessa oli aina tiistai-iltaisin semmoinen myöhäisempi tunti, se alkoi mun mielestä vasta, alkoi se peräti vasta se 7:30 se tunti, eli tosi myöhään, ja sitten se oli just joku 75 minuuttia, että me oltiin siellä aika pitkään, että mulla rupeaa tulemaan jo niinku nukkumaan menoon valmisteluaika siinä 8 illalla, mutta mä oon silloin vielä ohjaamassa, ja todennäköisesti ne yksilöt, jotka tulee sinne tunnille, on nimenomaan generaattoreita, jotka on vielä käyttämässä sen viimeisen tavallaan energian rippeensä siihen iltaan, koska generaattoreitahan neuvotaan, että kannattaa mennä nukkumaan, sit vasta kun oikeasti tuntuu, että väsyttää. Niin semmoinen myöhäinen joogatuntihan sopii siihen täydellisesti. Mä käyn täällä huhkimassa ja sit mä oon tavallaan, energiat on käyty, sit mä voin romahtaa sinne sänkyyn. Mutta sit projektor, jonka tavallaan pitää ottaa siihen enemmän semmoinen rituaali asenne, että lähteekin, että no nyt mä menen tonne pikkuhiljaa makoilemaan, niin sit mä oon vaaka-asennossa, ja sitten mulla alkaa pikkuhiljaa keho rauhoittua ja ymmärtää, että nyt me mennään unille. Että näin, niin kun mä oon ollut just ensin illasta niiden todennäköisesti generaattorien ympäröimänä siellä joogastudiossa, niin eihän mä saanut unta ikinä hirmoaikaisin, että mä olin sit ihan niinku inspiroituneena ja innoissani kaikesta, ja tavallaan ajatukset pyöri vilkkaammin, ja en niinku silleen rauhoittunut niin helposti siihen uneen, että huomasin, että unenlaatu parani, kun tämä tunti jäi tavallaan pois aikataulusta. Kyllä, ja sitten tavallaan se voi olla just tosi ihanaa ja innostavaa niin kuin olla siinä fiiliksessä, että mä sain tosi paljon tätä mehukasta energiaa, mutta just koska se menee ilta-aikaan ja sitten pitäisi päästä nukkumaan, niin se ei ole ehkä ajatuksellisesti parasta, koska se on ihanaa pystyä lainaa energiaa ja vapauttaa sitä ja tavallaan just tehdä sitä yhteistyötä, mutta mulla on ollut ihan tismalleen sama siis 7:30-9 niin kuin arki-iltatunti, ja se oli mulle tosi vaikea, mutta se oli just se tunti, jonka jälkeen mä kotimatkalla kuuntelin Human Design podcastin ja kuuntelin, olin vaan silleen, että ei vitsi, eka mulla meni ne sanat sekaisin, koska niinku, totuudellisesti mä olin niin, mua niinku ärsytti nämä sanat, ne oli niin mekaanisia jotenkin semmosia, kun mä oon itse niin jotenkin enemmän semmoista runollinen kieli puhuttelee mua, niin eka mä menin sekaisin, mä olin, että oliks mä se generaattori, ja vitsi, tää ei kuulosta yhtään multa, mutta sitten mä tajusin, että okei, tää projektorijuttu on paljon parempi, mutta se auttoi mua se tunti ja se väsymys, tai semmonen, että tai jotakin tässä mättää, niin se auttoi mua kyllä linjautumaan. Mutta otettaisiko me nopea semmoinen kierros kaikille energiatyypeille, että niin kuin, mikä on yksi hyvä juttu, mihin keskittyy, niin kuin, tai mihin kiinnittää huomioon, ja sitten joku asia, mikä, niin kuin, mistä luopuu, tai silleen, käykö se järkeen? Ihana kysymys. Okei, katsotaan, mitä tulee intuitiivisesti lyhyesti mieleen. Okei, aloitetaan niistä projektoreista, kun ne on käynyt tässä huulen päällä, kielen päällä. Keskity siihen, että onko sulla tarpeeksi aikaa sille, että sä todella saat olla itses kanssa, ja mitä sä silloin teet, ja pystyt silloin todellakin olemaan vapaasti, ja oot sä päässyt käyttämään aikaa siihen, mikä sua itse asiassa kiinnostaa, oot sä saanut syventyä siihen, onko sulla joku mielenkiinnon kohde, jonka sä oot halunnut, että sä voit tavallaan vaattaa aikaa ja lukea siitä lisää tai ottaa siitä jonkun kurssin. Oot sä vienyt tämmöisen mahdollisuuden syventyä itseltäsi pois, vai onko sulla siihen tilaa? Kato sun kalenterista nyt heti sille joku aika tai paikka, että tollon mä käytän sen johonkin, mikä se onkaan, mikä mua nyt kiinnostaa, tai mä oon ehkä hiukan kutkuttanut, niin mä annan itteni mennä siihen syvällisesti. Sen ei tarvitse tuottaa mulle mitään muuta kuin mielihyvää. Sen ei tarvitse olla mitään semmoista tehokasta tai mitään, vaan se voi olla vaan, että mä nyt mielenkiinnosta luen tästä aiheesta. Ja että mulla on mukavaa. Ja siitä tietoa ei tarvitse koskaan tavallaan jakaa minnekään, jos et sä halua. Ja niin edelleen. Et se on vaan sulle itsellesi, että syveny johonkin. Ja mikä se toinen puolisko oli, että mitä jättää pois? Niin, mistä luopuu? Mikä niin kuin, mistä luopua? Joo, mistä projektorin ei tarvii niin, niin kuin. Mun mielestä projektor voisi saman tien luopua sellaisesta ajatuksesta, että sun tarvii pysyä muiden perässä, koska sun ei tarvi, ja sulla on enemmänkin semmoinen oma uniikki rytmi. Ja kunnioita sitä enemmän kuin sitä rytmiä, missä tavallaan tämä
suurin osa maailmasta odottaa, että sä kuljet, vaan todella mene sisälle siihen, että mikä se sun tahti on. Mm. Joo, tosi hyvät. Kukas seuraavaksi? No, olisiko ne generaattorit? Generaattorit, mennään vaan niillä. Generaattoreille mä haluaisin suositella sitä, että ottaa myöskin inventaarion siitä omasta elämästä. Mitä asioita siitä löytyy tällä hetkellä, mihin sä oot sanonut kyllä, vaikka oikeasti sä haluaisit sanoa ei. Ehkä se on, että sä nyt jostain syystä käytät naapurin koiraa ulkona joka keskiviikkoilta, kun silloin aina joku juttu silloin, mutta onko se oikeasti sellainen juttu, minkä sä haluat tehdä joka keskiviikkoilta, vai tuliko siitä nyt vaan tapa, koska sä nyt voit ja sun sattuu olemaan se aika. Niin mieti, että mitä kaikkia tämmöisiä rutiineita sä teet vaan, koska joku sanoi sulle, että sä voisit tehdä, ja sä nyt sanoit, että no miksei, no okei, no why not. Vaikka sä voisit oikeasti käyttää sen ajan ehkä johonkin muuhun, tai odottaa, tai luoda sen tyhjän tilan, että jotakin tulee sua kohti, mikä oikeasti on sulle. Ja jättää pois, niin no siinä sitten, kun olet ottanut sen inventaarion, niin koita kokeilla jättää pois todellakin ne asiat, edes pikkuhiljaa tai muutamia niistä, jotka on semmoisia velvoitteita, joita sun ei välttämättä tarvitsisi tehdä, ja jotka mieluumminkin antaisi sulle enemmän vaan tilaa, ja sen tilan ei tarvitse heti edes täyttyä jollakin toisella. Mutta uskalla jättää sieltä jotakin semmoisia velvoitteita pois. Joo, meneekö toi myös manifestoiville generaattoreille, vai halutaanko me antaa vielä omaa? Menee, kyllä mun mielestä noi menee molemmat, että se on niin, kummallakin on vaan samanlainen ongelma, että manifestoiville generaattorille saattaa olla vielä enemmän niitä velvoitteita, koska silloin vielä enemmän tavallaan sitä kapasiteettia ottaa niitä vähän liikaa sinne. Mutta myöskin manifestoiville generaattorille sellainen bonus, että älä murehdi siitä, jos sulla on 1000 kirjaa aloitettuna, mutta sä et ole saanut yhtäkään loppuun, tai vaikka kuinka monta kurssia aloitettuna, mutta ne ei ole vielä lopussa. Sä palaat niin sitten, kun sä palaat, mutta sä et ehkä palaa niihin, jos sä oot ottanut liikaa niitä velvoitteita tavallaan sinne elämään, etkä on luonut sitä tyhjää tilaa, milloin sä palaat niihin. Mutta kun sun ei tarvitse aina välttämättä viedä asioita loppuun, niin sun ei tarvitse tuntea huonoa omatuntoa siitä myöskään. Joo. Manifestoijille sitten taas, manifestoijat tietenkin aina, en mä tiedä, miten mä niitä kehtaan edes ohjeistaa jotenkin. Mutta manifestoijille mä sanoisin, että jos sä oot vasta hiljattain jotenkin ymmärtänyt tai kuullut, että sä oot manifestoija, niin todennäköisesti se riippuu hyvin paljon siitä, että millaisessa ympäristössä sä oot kasvanut. Mutta uskallat sä ottaa itsellesi tilaa? Uskallat sä todellakin olla just se siinä sun omassa voimassasi niin paljon kuin sä oot? Ja olla vähän välittämättä tavallaan muista, tai että muiden ei tarvitse tavallaan kääntää sitä sun päätä, tai muiden mielipiteille on niin paljon vaikutusta siihen, mitä sä teet. Uskallat sä vaan tavallaan olla ja tehdä siinä sun omassa voimassa? On se ehkä, mitä mä lähtisin tutkiskelemaan manifestoijana. Mutta myöskin sitten tosi tärkeää, että tavallaan manifestoijalle on tärkeää, että se tiedottaa vähän muille, että mitä se tekee. Eli jätä se, että sä kyselet aina lupaa siihen, että voinko mä nyt tehdä tätä, vaan sanot vaan, että mä oon muuten ajatellut tehdä tällaista. Ja sit annat palaa. Ja jätät sen niin sanotun luvan kysymiseen tässä kohtaa, kun sä oot jo aikuinen, niin jos sulla tulee joku kimmoke tai visio, niin anna vaan palaa. Lapsimanifestoijahan, niillehän on hyvä tavallaan opettaa käytöstavat, kun hekin on vähän ehkä sellaisia, että ne ei ehkä kysy lupaa, vaan ne toteaa, että mä haluaisin nyt suklaata. Niin sitten mieluummin opetetaan, että no, miten sanotaan, että saisinko minä suklaata, tai miten se nyt lapsia opetetaan, mutta että se voi opettaa toteamaan eri tavoin ne käytöstavat, että miten se oma valta niin sanotusti lapsena sitten taas ilmaistaa, mutta tämä menee nyt ohi aiheen. Niin, mutta varmaan moni resonoi just tonkaan, koska onhan se aikuisuuteenkin tulee just, että millä tavalla, koska just pointti on se, että ei kysy lupaa, että saisiks mä lähteä nyt toteuttaa tätä mun projektia, vaan sanoo, että hei, mä alan nyt toteuttaa mun projektia, mutta myöskään niin kuin sitten just sanoksen sillä tavalla, että mä alan toteuttaa mun projektia, kaikki, olkaa hiljaa, minkä pois, niin kuin, että siinähän se just tulee, että millä tavalla sen tekee, niin manifestoreille se. Joo, informoi, mitä meinaat tehdä. Kyllä. Reflektoreille mä sanoisin, etenkin jos se on tuoreeltaan reflektori, niin mä tarkistaisin heti, että missä merkissä kuu on tällä hetkellä.
jos mä muistan, se on tänään sattumalta Kauris, mutta mä en tiedä, kenellä se on, jotka kuuntelee tätä, eli missä se on, mutta kumminkin, niin tarkistamismerkissä se on. Lue hiukan siitä merkistä, tai mitä tarkoittaa kunnon kuukaurissa, niin mitä elementtejä se tulee, huomaat sä sun päivässä nyt jotakin näistä elementeistä, tai onko siinä jotakin tietynlaista teemaa. Kuukaurissa voi esimerkiksi tuoda sen, että sulla on ehkä enemmän tavallaan visiota tai strategiaa nähdä, että miten mä haluan tuoda asioita yhteen just nyt tässä hetkessä, tai mikä se olisi se mun strategisempi visio mennä eteenpäin. Mutta se voi olla sinä vaan tänään, koska huomenna tai parin päivän päästä kuha vaihtaa merkkiä tosi nopeasti, niin se voi olla jotakin ihan muuta. Human Design sitten taas on portit, minkä kautta tätä pystytään analysoimaan. Mutta jos nyt vaan haluaisi hyvin simppelisti lähestyttää aihetta, niin koita jotenkin saada ymmärrys siitä, että mitä nyt on meneillään energeettisesti, olisi se astrologian kautta tai jonkun muun kautta, että miltä se sun totuus näyttää tänään. Mutta sitten anna sen vaan jäädä, ja sitten sä katsot uudestaan huomenna, että miltä mun totuus näyttää huomenna, koska se voi olla ihan eri. Ja jätä pois se, tai päästä irti siitä tarpeesta, että sun kuuluisi lokeroida itseäsi johonkin, koska sä oot itse asiassa joka päivä jotakin erilaista, ja nauti siitä yllätyksestä, että mitä huominen tavallaan tuo mukanaan. Joo, ihanat. Ihanat jutut. Ja tässä on varmasti just niin kuin sanottiinkin, niin human design on niin käytännöllinen järjestelmä, niin jotain, mitä voi just viedä ihan vaan niin kuin arkielämään. Ja jos haluaa aloittaa human design-kokeilun, niin just sitä, että ei tarvitse ottaa kenenkään sanaa siitä, vaan niin kuin just se, että katsoo niitä pääpointteja omasta energiatyypistään, omasta päätöksentekomekanismista ja sitten lähtee testailemaan, että mihin elämä vie sut silloin, kun sä ikään kuin tiputat sen päätöksenteon pois sieltä mielestä ja niistä ajatuksista, että miten pitäisi olla ja annatkin itse asiassa sun, niin kuin, sun kehon viedä sua sinne, mihin se haluaa sut viedä ja annat elämän jotenkin muotoutua sun eteen just semmoisella tavalla, kun se muotoutuu, niin voi olla, että tietyllä tavalla tulee tosi erilainen elämä, mutta sitten voikin tulla itse asiassa paljon parempi elämä kuin mitä ajatteli, koska vihdoinkin niin kuin menee vähän myötävirtaan eikä yritä räpiköidä vastavirtaan. Just näin. Joo. Onko jotain viimeisiä sanoja, mitä me haluttaisiin human designin kautta sanoa, tai sitten onko sulla jotain henkilökohtaisesti? Mä haluan muistuttaa, että human design on kuitenkin myös vaan teoria. Se ei ole uskomus, se ei ole uskonto tai mitään tällaista, mutta se on teoria siitä, että miten me täällä toimitaan, miten meidän energia toimii. Ja se on yksi tapa sanottaa sitä. Ja sen ei tarvi olla yksi ultimaattinen totuus. Sä voit napata siitä jonkun verran sitä maistiaista nyt, ehkä myöhemmin enemmän, tai ehkä se jää sitten sen ensikosketuksen jälkeen kokonaan jossain vaiheessa. Mutta se on yksi teoria, mikä sanottaa meidän olevista täällä. Ja se sopii toisille ja toisille se ei sovi. Mutta että mikään, mitä human designkaan sanottaa, niin ei ole ultimaattisia totuuksia. Et loppujen lopuksi sulla on itselläsi se päätösvalta ja sulla on itselläsi tavallaan se tieto siitä, että mikä on sulle se oikea. Mutta tämä on vain yksi keino navigoida ehkä tätä tietoa. Ja niin kauan kuin tämä on sulle sopiva navigaattori, sä käytät sitä. Mutta heti kun tuntuu siltä, että mä löysin uuden keinon tai tavan, tai se sopii mulle paremmin, niin sit sä ehkä seuraat sitä. Mutta tämäkin on vain yksi tapa luoda se sun oma tarina human designin sanotuksen mukaan. Et se on, mistä mä aina haluan muistuttaa, niin paljon kuin mä itsekin siitä täällä netissä ja somessa ja kaikkialla tavallaan puhun, niin se on yksi, mihin mä oon tykästynyt, mutta en mäkään näe sitä yhtenä ainoana totuutena vaan. Mistä ihmiset löytää sut nettisivuja ja sosiaalista mediaa? Eli mun nettisivut on sellaiset kuin theta-moon.com, eli THETA ja sitten väliviiva ja sitten moon, eli kuuenglanniksi.com. Siellä on mun sivut, löydät sieltä enemmän tietoa niin human designista kuin myöskin mun palveluista. Tietenkin teen tulkintoja, teen myöskin valmennuksia ja sitten myös eri formaateissa. Et toiset on kirjallisia versioita, toiset on äänitteitä, mutta sitten myös sellainen, mitä mä mielellään kaikille suosittelen, on nämä juurikin nämä työpajat, mistä me jo mainittiin ohi mennessä. Eli jos todella lähtee kiinnostaa se oma
oma human design, niin mä aloittaisin siitä oman energiatyypin työpajasta. Että ne on noin 2-3 tunnin mittaisia settejä, missä käydään läpi, ei vaan perusteita, vaan mennään todellakin syvälle siihen. Ja melkein väitän, että se saa sulle niin hyvän pohjan siihen human designiin, kun sä ymmärrät sen sun oman energiatyypin, että tavallaan ne syvemmät kerrokset, mitkä on mielenkiintoisia, niitä ei välttämättä vie siinä kohtaa sen jälkeen tarvi niin voimakkaasti, että tavallaan sä pääset sillä työpajalla jo lähteä kokeilemaan käytännössä käynnistää sen, mitä se sulle tarkoittaa, kun tämä energiatyyppi, sä elät sen näköistä elämää. Että se on se, että enemmänkin se tavoite, että sä pystyt sitä heti hyödyntämään ja oppimaan sen kautta, että se ei ole enää vaan teoriaa, vaikka sitäkin niissä on paljon, mutta niiden energiatyyppityöpajojen kautta mä suosittelen ehdottomasti lähteä kokeilemaan human designiin tutustumista. Ja sitten tietenkin, jos haluaa, niin multa saa tietenkin tulkinnankin ottaa, jos se lähtee kiehtoon, mutta nettisivuilta löytyy ne. Ja sitten tietenkin Instassa mä oon humandesign.fi, on se nimimerkki, ja sieltä löytyy sitten jo muutaman vuoden takaa paljon postauksia ja lisää videoita sun muuta aiheesta semmoisessa pienemmässä formaatissa ja lyhyemmässä formaatissa, että sinne vaan sukeltelemaan. Joo, sähän jaat tosi paljon tietoa siellä sun Instagramissakin, että ehdottomasti, ja sitten niin kuin suomen kielellä on niin vähän vielä toistaiseksi ollut tarjolla, niin se on tosi hyvä myöskin semmoinen tietopankki. Kyllä. Super iso kiitos Marinka, kun tulit vieraaksi. Oli kiitos, ilo, kun sain tulla. Joo, oli ilo jakaa tää ja mennä sukeltaa sekä sun tarinaan että human designin laajaan, valtavaan, isoon maailmaan. Joo, ei kai muuta kuin että iso kiitos ja jatketaan näistä. Kiitos.